Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän meidän aamun kansainvälistymistilaisuuteen. Mä olen Anitta Sihvonen ja työskentelen Etelä-Savon ELY-keskuksessa ja olen yksi näistä järjestävistä organisaatioista yhteistyössä Finisvoto Forumin, maa- ja metsätalousministeriön ja Team Finlandin kanssa. Ja ihan käytännön toteutuksesta, niin meillä on ilmoittautuneita yli 80, varmaan tässä matkan varrella tulee kuulijoita mukaan, niin tuossa esitysten aikana niin pidetään noi kamerat ja mikit kiinni, niin sitten kaikki kuulee hyvin sitten nämä esitykset. Etukäteen meille on esitetty kysymyksiä ja olemme ohjanneet nämä kysymykset sitten näille puhujille ja varmaan niihin tulee vastauksia sitten heidän esitystensä aikana. Ja tämä tilaisuus nauhoitetaan. Ja seuraavaksi sitten annankin puheenvuoron meidän puheenjohtajalle, maa- ja metsätalousministeriön projektipäällikölle Jertta de Masiirekselle. Ja ole hyvä, Jertta. Joo, huomenta vaan kaikille minunkin puolesta ja tosiaankin esittäydyn, koska kaikki varmaan paikalla olijat ei tiedä, kuka minä olen. Eli olen maa- ja metsätalousministeriössä projektipäällikkönä tässä vesiosaamisen kasvu- ja kansainvälistymisohjelmassa. Ja olen myös puheenjohtajana tässä tämän ohjelman ohjausryhmässä. Ja sitten jos vähän sanoo tästä tämän päivän tapahtuman taustasta, niin tämähän on osa tosiaankin tätä vesiosaamisen kasvu- ja kansainvälistymisohjelmaa, joka taas on osa meidän Suomen kestävän kasvun ohjelmaa, eli elvytyspakettia. Ja tässä on jo ensimmäinen hakukierros ollut tämän vuoden alussa, ja toinen hakukierros aloitetaan sitten ensi vuoden alussa, eli 10. päivä tammikuuta avautuu toinen haku ja päättyy 17.3. Ja siinä on jaettavana 1,7 miljoonaa euroa vesiliiketoimintaa kansainvälisesti kasvattaviin hankkeisiin. Ja mitä me havaittiin tämän haun ensimmäisellä kierroksella, niin havaittiin, että näissä hakemuksissa niin oli melkoisia haasteita ja puutteita kansainvälistymissuunnitelman laatimisessa. Eli suurin puute itse asiassa niissä hakemuksissa oli nimenomaan tämä, että kansainvälistymissuunnitelma oli hyvinkin puutteellinen. Ja sen takia on nyt sitten päätetty järjestää tämä tilaisuus tänään, josta toivottavasti saatte hyvinkin konkreettisia työkaluja ja ideoita ja yhteystahoja niiden omien ratkaisujenne kansainvälistymissuunnitelmien tekemiseen. Eli tässä on tarkoitus olla hyvinkin pragmaattinen ja hyvinkin niin kuin semmoinen konkreettinen ja antaa teille kaikille työkaluja siihen, että saisitte niitä kansainvälistymissuunnitelmia tehtyä niissä erilaisille ratkaisuillenne. Ja tässä tilaisuudessa tänään ei ole tarkoitus käydä läpi varsinaisesti siihen hakuun liittyviä asioita, eli ei esimerkiksi käydä läpi sitä, että minkälaiset toimijat tai yritykset voi hakea tukea ja minkälaisilla tukiprosenteilla tai muita tämmöisiä asioita. Ne käydään läpi hakuinfossa, joka on tarkoitus järjestää 17. päivä marraskuuta, eli voitte laittaa senkin jo kalentereihinne. Ja silloin 17. marraskuuta on samassa yhteydessä tarkoitus järjestää myös tämmöinen digitaalisuuteen liittyvä vesialan yhteistyön kick-off-tilaisuus. Ja sitten myöskin tämmöinen matchmaking-tapahtuma, jossa teillä kaikilla on mahdollisuus esitellä vähän omia projektisuunnitelmia ja etsiä mahdollisia kumppanuuksia. Tämä tilaisuus on suunnitteilla, eli meillä ei vielä ole kutsu lähtenyt, mutta tosiaankin voitte laittaa jo 17.11. kalentereihin ja lähiaikoina jaetaan sitten kutsua hyvinkin laajasti. Ja tarkoituksena olisi, että tämä tapahtuma järjestetään Helsingissä Säätytalolla ihan live-muodossa. Mutta tämän enempää en vie tässä alussa teidän aikaa, vaan siirrytään suoraan asiaan. Ja ensimmäinen puheenvuoro, eli tämän tilaisuuden varsinainen avaus, on Business Finlandin Risto Huhtakoivistolle. Ole hyvä, Risto. Joo, hyvää huomenta. Nyt ilmeisesti naamakin näkyy. Ja tämä ei ollut ihan helppo tehtävä, kun voi olla monta näkökulmaa, mutta mä valitsin yhden ja pohdin sitä pitkään. Mutta todella on Risto Huhtakoivisto Business Finlandilta ja on ollut talossa pitempääkin ja oma se vahvin alue on
just tämä business-osaaminen ja sitten kansainvälinen niin kuin liiketoiminta. Et kaikki mun tehtäviin on liittynyt sitä kansainvälistymistä yritysten joko osittain tai kokonaan. Ja mä tein sitten tämmöisen lyhyen esityksen, pieni hetki, mä laitan sen ihan kohta näytille. Ja nämähän ei ole semmoisia faktoja, mutta mä toivoisin, että jokainen yritys niin kuin ja yrittäjä miettii sitten näitä asioita joka tapauksessa. Katsotaan, miten hyvin tämä tekniikka lähtee. Eli noin. Eli näkyykö nyt tuo esitys teille, tällainen tarkistus? Hyvin näkyy, kiitos. Hyvä, kiitoksia. Niin, tavallaan tämä vesiliiketoiminnan laajentaminen ja kansainväliselle markkinoille meno, niin se on tämä päivän aihe. Ja sitten tuon omasta kokemuksesta näkemyksiä, ja sitten joillekin se voi olla vähän, että myös haastan. Ja pyrin nyt kuitenkin haastamaan positiivisessa mielessä, että mitä tämä alan toiminta on, mitkä ne mahdollisuudet ja todella mitkä haasteet. Ja käytetään tämmöistä ihan perinteistä SWOT-työkalua. Ja nämä ei ole faktoja, että mä itse halusin joitakin nostoja, mutta toki tässä on paljon omaa historiaa ja kokemusta. Ja vesialalla on myös vuodesta 2003 tehnyt paljonkin yritysten kanssa töitä, että välillä on ollut konsultoimassa, välillä neuvoja antamassa, välillä yritysryhmille ovia avaamassa. Ja mä en laittanut pitkiä listoja, mä halusin, että ne on aika lyhyitä. Ja just jokaisen kannattaa miettiä omalta osalta, että onko näin vai miten se oma liiketoiminta voisi laajentua. Mut todella vahvuuksia on, että monesti pääsee Suomessakin ihailemaan sitä, että miten korkea todella osaaminen on, ja tulee jatkuvasti yllätyksiä, ja ne on niin kuin positiivisia. Eli tämä liittyy siihen teknisiin ratkaisuihin ja palveluihin. Ja sitten ylipäätänsä, että aina on parannettava, mutta Suomessa niin kuin veteen liittyvät asiat on hoidettu hyvin, ja tämä on niin kuin hyvä paikka pilotoida, ja täällä ollaan niin kuin kaikin puolen vaativia, että jos täällä saa jonkun läpi, niin se on sinänsä hyvä merkki. Ja innovaatioita tulee paljon vastaan, että nyt tässä, mitä Jertakin kuvasi, niin on paljon uusia hyviä aloitteita tullut. Eli se on ehdottomasti näitä vahvuuksia. No sitten heikkouksia, mitä alalla on, niin pääosin, mä nyt luettelen niitä muutamaa isompaa yritystä, mutta pääosin alan yritykset on pieniä ja resursseja vähän. Niin se niin kuin hidastaa sitä kehittymistä. Et jo siellä, niin kuin, jos puhutaan tuotekehityksestä ja myöhemmin myynnistä, niin hyvin vähän on. Ja tuntuu, että usein rahoittajat ei ole hirveän hyvin mukana tässä veteen liittyvissä asioissa. Ja sitten nämä kaksi seuraavaa tavallaan kysymyksiä, että onko kunnianhimoa riittävästi, se on hyvin tärkeä, ei kannata olla niin kuin utopistinen, mutta on tärkeä. Olen tavannut useita hirveän hyviä yrityksiä ja yrittäjiä tällä alalla, ja osalla ei ole riittävästi kunnianhimoa, niin sitten on vaikea saada rahoittajia ja muutenkin päästä eteenpäin. Mutta kyllä mä silti suosittelen, että vaikka optimisti, niin pitää olla joku realismi mukana. Ja sitten toi kysymys, että onko niinku riittävästi tätä kansainvälistä osaamista. Et siihen ehkä on hyvä kysymys se, että kummat yleensä sit lopulta menestyy paremmin, että ne, jotka osaa
tekniikan vai ne, jotka osaa myynnin. Tietysti ihannetilanne on, että kummatkin on kunnossa, että yleensähän ne parhaiten, mutta siinä on hyvä pohtia, että onko, ja yleensä kun resursseja on vähän, niin aloitetaan niillä teknisillä resursseilla. No sitten täällä on nämä ulkopuoliset asiat, eli mahdollisuuksia, eli maailmahan täynnä veteen liittyviä mahdollisuuksia, se merkitys kasvaa, on vedestä pulaa, vesistöt on saastunut, väkiluku kasvaa ja niin poispäin, eli merkitys ja tarve on koko ajan kasvamassa. Eli kysynnän kasvu on kaikkialla jonkun verran, joillakin alueilla huomattavasti. Ja sitten selvästi itsekin olen havainnut, kun olen maailmalla käynyt, että monesti kysytään niin kuin laajoja, kokonaisvaltaisia ratkaisuja. Ja siinä on se, että jos lähtee pientä nippeliä ratkaiseen, niin voi olla vaikea, vaikka se olisi loistavaa osaratkaisu, niin vaikea myydä, mutta sitten monesti vasta ostajilla ja vastapuolella ei ole kykyjäkään kokonaisiin, vaikka jäteveden käsittely ja biokaasun valmistaminen ja sitten ravinteiden kierrätys, niin tämän tyyppisiä maailmalla kysytään suuria kokonaisuuksia. No sitten on niin kuin uhkia ja tarvetta on paljon. Mä käytän sitä niin kuin sanaa, tavallaan sitä englanninkielinen sanaa need, silloin kun englanniksi puhun. Mutta sitten kysyntää on vähemmän, eli demand, niin tätä pitää etenkin vesipuolella olla itsekin kriittinen, että jos lähtee kehittyvillekin markkinoille, niin onko todella sen vastapuolen kanssa, joiden kanssa neuvottelee, niin onko niillä pelkästään tarve vai onko niillä sitten rahoitus kunnossa. Ja tuollaisiin projekteihin voi valtavasti mennä aikaa ja kehittää hyvät ehdotukset, mutta sitten jos siellä ei ole rahaa taustalla, niin aivan turhaa. No sitten on alalla, kun on vaikka yhteiskunnan järjestämä vesienhoito, niin siihen liittyy hyvin usein byrokratiaa ja korruptiota. Se niin kuin hankaloittaa ja niihin ei, korruptio ei pidä lähteä missään tapauksessa mukaan, mutta ne hankaloittaa semmoisiakin projekteja, kannattaa niin kuin identifioida aika nopeasti ja poistua, jos havaitsee, että riski on suuri. Ja tämä oli semmoinen, kun mä tein, kun aloitin talossa töissä, niin laajemman tutkimuksen noita haastattelin vesipuolen kovan luokan ammattilaisia, jotka oli jotenkin tuolla silloin Venäjällä markkinoilla, niin sieltä tuli tämä yhtenä esimerkkinä korruptio, mutta siitä löytyy muiltakin markkinoilta. Ja sitten tämä on yksi haaste, että ala on hyvin konservatiivinen, että on hienoja innovaatioita, niistä ehkä kiinnostutaan, mutta ei oikein uskalleta ottaa käyttöön. Ja sitten on tiedossa paljon tapauksia, missä sitten konsultit, jotka ottaa kokonaisvastuun, niin he ei sitten uskalla ottaa niitä riskejä. Ja se on niin kuin osittain ymmärrettäväkin, että osittain ehkä asenteista, osittain myös realiteetteista, että ei voi riskejä ottaa. No sitten tässä on, mä nyt huomannut laittaa kelloa, että menee vielä muutama minuutti, niin täällä on muutama semmoinen idea ja aikaa vähän, niin nostin vaan muutaman, niin mitä tässäkin nyt ohjelmassa ja mistä alussa tämäkin tilaisuus liittyy, niin ollaan puhuttu, että mahdollisesti tämmöinen koko Suomen tarjoama niistä vientikykyisistä teknologioista ja palveluista rakennettaisiin, niin me ollaan havaittu, että meillä on monella alalla tämmöisiä, kun me esitellään isoille toimijoille, niin he kiinnostuu, että yksittäistä yritystä Business Finlandinkin on äärimmäisen vaikea mennä niin kuin esittelemään. Mutta silloin, kun koko Suomen tarjoama on, niin ovet aika usein aukeaa meille ja tulee hyvää jälkeä. Eli se vastapuoli sitten valitsee niistä, että kenen kanssa ketkä ne haluaa tavata ja aloittaa keskustelua. No sitten yksi on, että on paljon hienoja innovaatioita, mutta sitten jos liittyy useampikin teollisuuden aloille, niin ehkä on hyvä katsoa, että onko
esimerkiksi niillä, millä Suomella on uskottavuutta maailmalla, niin kuin metsäteollisuus, niin silloin ei välttämättä kiinnitetä huomioon, että yritys on vaikka alkuvaiheessa hyvin pieni ja muuta. Että uskottavuus on heti hyvä kaikille, mikä liittyy metsäteollisuuteen. Ja sitten tuommoista se on hankalammin tehty kuin sanottu, mutta jos pystyy niitä yhteistarjoamia laajoille ratkaisuille tekemään. Ja tämä ei tarkoita aina, että yritys yksin, vaan kimpassa muiden kanssa. Ja sitten tärkeää on, että myyntityötä tehdään jo heti, vaikka olisi vaikka idea, niin sitä pitää heti testata mahdollisilla asiakkailla. Et missään tapauksessa ei pidä olla niin, että ensin tuotekehitys ja sitten vasta kaupallisia verkostoja luodaan. Ja tässä on vaan ihan lyhyesti, tämä ei ollut mulla aiheena, mutta muistutan vaan, että kannattaa todella hyödyntää Team Finland -palveluita ja se kirjo on laaja. On suomalaisen tarjoaman rakentamista, jossa tässä ohjelmassa nyt todennäköisesti lähdetään tekemään. Siihen kannattaa tulla mukaan. Sitten on verkostot Suomessa ja maailmalla, niitä kannattaa hyödyntää. Innovaatiorahoitusta, viennin rahoitusta, on muun muassa mahdollisuus pilotointeihin ja sitten on kansainvälinen neuvonta. Eli nämä palvelujen kirjo on todella laaja ja kannattaa jokaisen katsoa, että mitkä on itselleen hyödyllisiä ja pyrkii käyttämään niitä. Eli meidän tehtävä on niin kuin Team Finlandin, niin boostata ja auttaa yrityksiä niin kuin kehittymään ja kasvamaan maailmalle nopeammin. Ja todellakin tähän veteen liittyen, niin maailmalla on paljon suorastaan hurja määrä mahdollisuuksia ja Suomessa on erinomaista osaamista. Ja kun systemaattisesti edetään, niin on erinomaiset mahdollisuudet päästä maailmalle ja pärjätä maailmalle. Itse olen viime aikoina todella hienoja pieniä yrityksiä tavannut ja uskon, että ne tulee lähivuosina menestymään juuri tähän vesialaan liittyen niin maailmalla. Kiitoksia. Kiitos Risto, tosi todella selkeästä tilannekuvasta. Tässä varmaan nyt tuli kaikille selväksi, että millaisessa tilanteessa ollaan ja miten lähdetään tästä eteenpäin. Ja sitten ehkä tässä välissä voin myöskin jo alustavasti mainostaa, että ollaan Business Finlandin kanssa ja tämän meidän ohjelman rahoituksella niin laatimassa tässä lähiaikoina semmoista tarjoamaa suomalaista osaamisesta ja yrityksistä. Eli Business Finlandilla on olemassa tämmöinen työkalu, jossa kootaan eri sektoreita tarjoama ulkomaalaisille toimijoille ja tullaan lähestymään sitten yrityksiä ja toimijoita tässä varmaan ihan lähiviikkojen ja lähikuukausien aikana, että saadaan tietoja koottua yhteen ja tämmöinen uusi lisätyökalu, jolla sitten tuolla kansainvälisesti voidaan toimia. Mutta sitten yksi Business Finlandin lisäksi toinen tosi tärkeä toimija tällä vesiosaamisen kansainvälistymissektorilla niin on tietenkin Suomen vesifoorumi, Finnish Water Forum, joka on tehnyt tosi hyvää työtä kumppanuuksien edistämisessä ja kohdemarkkinoiden identifioinnissa ja muutenkin tässä kansainvälistymisessä. Ja seuraava puhuja tuleekin sitten Finnish Water Forumista. Ja me ollaan valittu nyt sitten tietoisesti yksi kiinnostava markkina, kohdemarkkina, eli itäinen Eurooppa, vaikka toki on paljon muitakin kiinnostavia kohdemarkkinoita suomalaisille yrityksille. Mutta ollaan kuitenkin valittu nyt tämä, koska täällä itäisessä Euroopassa tullaan tässä lähivuosina tekemään valtavia investointeja vesisektorilla ja myöskin näiden maiden elvytyspaketeissa on varattu merkittäviä summia tähän työhön. Eli siirrytäänpä taas suoraan eteenpäin ja annan puheenvuoron Arvo Nermanille, joka puhuu osittain englanniksi, mutta jonkun verran Arvo osaa kyllä suomiakin. Ole hyvä, Arvo. No kiitos. Kiitos ja kiitos kutsusta. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Arvo Nerman. Mä oon kotoisin Pietarista ja 10 vuotta Suomessa. Oltin töissä FCG:ssä 5 vuotta ja Onnissassa myöskin
viisi vuotta vesisektorin vientiprojekteissa molemmassa paikassa ja nyt muutama kuukautta Vesifoorumissa projektipäällikönä. Ja meillä on muutama kaupat teille tänään englantiksi. Nyt mä I'll share my screen for you and tell me, can you see it? Yes, we can, yes. But not all in the right mood. Just a second. Oh, why not? Yeah, now it's fine. Yes, perfect. Yes, thank you. So, good morning once again, and there's my presentation in English language for you, and I'll tell you about shortly about the Finnish Water Forum for those of you who don't know us, and also I'll give you a few slides about this specific area and the specific countries that we would like to target, and we invite you to cooperate with us all the way there. So Finnish Water Forum has been established in 2009, and we have among our members we have ministries, research institutions, different kind of NGOs and universities, as well as 90 companies from private sector. And it's kind of important that we have both. We have government and semi-government institutions on our board, and also the private sector, because we can pursue the research and development activities that belongs to the universities and research institutions. But also, we'd like to promote our Finnish companies from water sector to pursue the commercial activities and commercial goals in different countries around the world. There are certain strongholds that we would like to push on export for the different countries. As you understand that different regions and the different countries have a different needs in water treatment and water supply sector. Talking about the Eastern Europe, we would like to concentrate, or we recommend to concentrate on different kind of monitoring systems, sensoring, about energy and resource efficiency technologies, and research and education and capacity building sector, flood prevention. That's important thing. I'll be telling to you about the Poland, and for the south part of the Poland, that's the case to go, the floods over there. And eventually the modular off-grid solutions for the water treatment and the water supply based on solar energy is not super demanded over there, but however the container solutions for the water treatment and supply is the key for remote areas, for the remote villages and small towns. So, but now a little bit about the structure of a Finnish Water Forum. We have five working groups, and five working groups, they're concentrated on different topics, and they're not necessarily about the specific regions. I'll give you the example. There's my colleague Inkeri. She's in touch for development markets. This is majority is Africa and partially Southeast Asia. At the same time, we have a China and India working group, my colleague Antti, and Antti has a huge project in India nowadays. No matter what country it is, but as long as there is industrial waters in charge, involved, there's Jaakko, he's in charge for this group, and you can approach Jaakko as long as you have some specific interest or questions for the industrial water treatments in the specific countries. Research and education, so-called koulutusryhmä, is for Saara, and I'm in charge in Finnish Water Forum for Eastern Europe and Central Asia. Today, I'll just give you the brief. The Central Asia is Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, and Tajikistan,
And you all, I guess, saw the news that formerly known Finnish-Russian Chamber of Commerce is nowadays concentrated on Central Asia, which is which gives us also good indication that there are more and more focus goes to that area, to these so-called Russian-speaking countries, because a lot of you, a lot of companies from Finland, we have a teams or departments with the Russian experts or with engineers, consultants. And as long as now the Russia is off the table and we are not even discussing that, but at the same time, there are still countries, the big countries as Uzbekistan and Kazakhstan that are concentrated on, that can be concentrated by you for your so-called Russian teams. But at the same time, let's talk about the Eastern Europe. For the Eastern Europe, there are certain countries below that we consider most interesting is Poland, all the Baltic republics, Western Balkans, which is a former Yugoslav, Greece, Bulgaria, and Romania. What's important is it's a little bit our story of Finnish Water Forum. 4 years ago, the majority of our budget, of a budget of Finnish Water Forum, was coming from the government funds, and only 20% from actual commercial projects, commercial and research and development, I should say. Nowadays, we basically are flipping the table, and the situation is completely different. Now, the 80% of our budget, which remains the same in a figure wise, but 80% is coming from research and development and commercial projects, and only 20% from government source. Just a second. Yeah, I'll give you this first slide about Poland, a little bit Poland in numbers. We paid several visits this year already to Poland, to both the western part of the country, eastern part, and to the Warsaw. And I have to say, and I would like to say the big thanks for our Minister of Foreign Affairs and to the Business Finland, because Business Finland has a wonderful office over there in Warsaw, the office that covers not only Poland, and they are very supportive for us with the numbers and figures and existing marketing research, etc. So the Poland, huge country, and some one province in Poland can be compared to all the Baltic countries combined. And Poland has a significant need in the water treatment and the water supply sector for small cities and towns. The water treatment and supply facilities and the technologies in the big cities, they are pretty much set up. So it's all good over there. But however, as long as we go for the smaller cities and towns, they have a huge need. Some of these cities and towns, they don't have even basic treatment technologies. And you can see the table for upcoming investment projects. And as was mentioned today already, 5 billion euro from the EU funds, co-funds by EU, I would say, will be allocated to build up about 1,000 wastewater treatment plants in Poland. And it's not me saying 1,000, but majority of them, they are quite small. They are for the small cities and towns. You can see I made two stars, blue stars, in the front of the biggest portion of the wastewater treatment plants that would needs to be built. So this is, we consider that as a huge opportunity. We should mention that, of course, there are in Poland, there are neighbors as Germany, as Czech Republic, relatively neighboring France, with the big companies over there. There is there are Strabag company, for instance, but they're pursuing the huge facilities. They'd like to build a huge 1-2 million inhabited wastewater treatment plants. However, the pie is big. Is big enough, and is big enough for us to challenge this opportunity
and to pursue this smaller scale advanced technology wastewater treatment plants for Poland. And I'm mentioning this on this slide down there, the potential technologies, it's in the blue, the potential technologies that could be utilized from all the way from Finland. In addition to that, there's also need for sewage and water supply networking. Another billions will be allocated to that one. And as long as we are talking about a networking project, we are not interested really to tender anything related to how to lay down the pipes. It's not a, it's a local component, the local companies do. But however, there is a monitoring devices, there is sensoring, there is a SCADA systems, etc. needs to be applied over there, and there is also opportunity for us to challenge. I'll go a little further telling you how we see the approach. This is just the numbers, because it's easy sitting here and discussing about the big markets and big opportunities, but however, how a company from Finland, relatively small or medium-sized company, can go there and start bidding any tender. I'll go to that a little later, because I want to show you the other example of Lithuania. We just been there 2 weeks ago in Vilnius, and you can see on the picture this Vilnius wastewater treatment plant. The new plant is under construction right now by Italian company. However, we met the water utility managers from all over the country. We made that kind of a water seminar, a Finnish water seminar over there, and we invited basically all the water utilities to that seminar. We've been discussing their our technologies and their investments. So we have we took quite a good grip upon this country and its water sector right now, having basically all the contact details and the connections. We just need to go further in investigating the realistic upcoming tenders. Same story situation for Lithuania. The further we go to the countryside, the smaller city or town, they have most needs in the water, in the water supply and water treatment. And they also surprisingly quite good in the sludge management and in composting that and getting the gas. So I made specifically the picture from the Vilna. Is existing, you can see the balloons with the gas, methane tanks with the, it's actually existing and they're going to be replaced soon. But however, they've been in operation for certain dozen years already. Every time we go for the any country, we'd like to ensure that we are not alone and we have a certain assistance, certain support on a national level. In a situation with the Poland, I'll give you an example, is Wodociecze Polskie. It's Association of Polish Water Works, that the same type of institution like we have in Finland, VVU, and same association in Lithuania. And just in case, we're not talking today about the Serbia, but I'll just as example, I'll give you that for Serbia is a Chamber of Commerce of Industry of Serbia, because they in charge for industrial water treatment in this country. So why it's important, because these associations, they would like to they'd like to cooperate with the Finnish Water Forum, with our Minister of Foreign Affairs, with the Business Finland. They see the value they can bring to their water utilities. So they basically inviting all the actors and all the stakeholders we would like to see what we can do. As long as you can give us the list, for instance, there's a quite specific list of the participants for the some B2B meeting or matchmaking.
we can give it to them and they can invite it. They have authority to invite chief engineers, chief technologists, or managing directors of specific water utilities to that. This also applies for the business community, because I'm coming to that. You have to have partners over there. You have to have agents or civil contractor in these countries to be successful in tendering, because eventually we understand that we can, from Finland, we can bring the technology, but we need to have companies reliable enough to make the earthwork, to put the concrete, to arrange the foundation, and basically the civil contracting. And these associations, they also have in the set of companies that are reliable enough to implement such works. And I couldn't agree more with Risto in his SWOT analysis about the bureaucracy and the corruption in the municipal sector. That's right. And I'm working in Central Asia, in Eastern Europe for 10 years already. And basic recommendation is to avoid the government procurement in this sector. But however, there are institutional investors like European Investment Bank, Nordic Investment Bank, and NEFCO. I'm talking about this sector. For other countries, there are different institutions to finance the projects, like EBRD, World Bank, Asian Development Bank. But however, what's important is that as long as the bank is there, there are certain rules. And we know these rules. We can assist you tendering these bids, because there are certain procedures. And it also mitigates the corruption and in the most of part bureaucracy over there. And however, the local language is needed. So time to time, for these countries, the tenders are usually about the two language, the English and local language, English and local language. So, and for the industrial sector, we consider that is a way less corrupted area. So free to go should be good, because in the majority of cases for the Eastern Europe, the industrial players, these are big branches of Western European or American companies that are that located their production site in these Eastern European countries. And these companies, they would like to save money. They would like to be efficient. So they're going to listen to you. And how we can approach them, we are basically approaching them through leads in a B2B world, I would say, that because it's a relatively small world, and there are leads up and coming. But at the same time, there's also international exhibitions, fairs, specifically about the water or specifically about the industry. There are two you can see in down there in my slide. There's a Targi VodCon 2022. Is the exhibition we visited, and we had a stand over there with Nokia, Econet, Savonia, and that was in May this year, Poland. It's specifically water, international water exhibition, and that's how we are making our networking over there. And another one is a mineral sources in Serbia is up and coming. As example, this is up and coming, the industrial water exhibition. It's about the mining sector, but they have a huge sector for the industrial water treatment over there. So that's something to be discussed. And we have a wonderful team in Serbia, or Business Finland, that's also, I know that, ready to assist you if you'd like to join this exhibition as a delegate or as an exhibitor or as a speaker. So, and perhaps that's the main slide today for you and for this event. It's our general approach
and how we would like to assist you, how we'd like to discuss with you what the way is suitable for you, for any country. Oh, but let's talk about Poland, for instance, or Baltics. We at Finnish Water Forum, we always try to distinguish the interest in the specific regions or specific countries. And as long as we see that the interest is strong, we start developing our approach. The approach, it could be we are trying to identify the local fair or expo that's related to the water issues, and or we actually can go without that. We can go with the water seminar. And on a picture down there, you can see it's 2 weeks ago, Lithuania, Vilnius, and all these people you see in the audience, these are, as I told you, managing directors, chief engineers, chief technologists from water utilities all around Lithuania. So it's our water seminar and a huge support from our MFA and Business Finland to arrange it. Basically, all the invitations and all the local arrangements has been done with our embassy people, Business Finland, and with the association of the Lithuanian Association of Water Suppliers. Within the same events, either it's a fair expo or just a pure water seminar, just a purely about you, purely about our members. We do B2B matchmaking meetings that we are planning beforehand, always. And we also would like to arrange the local water utilities to go with us, maybe the site visit to their utilities. They usually would like to share their experience. They like to show you their facilities within that kind of a site mission. You can get a loan talking about your technology, why your technology is better, why they should consider you. So you're building up the connections. So, and after that, basically, we have sales leads and the quotation requests. I'll give you an example for this Lithuania 2 weeks ago. The one of our member that came with us, he's they are preparing now the detailed description of their technology that they've been discussing over there. So that was a concrete request from the local water utilities. And yeah, I know a lot of you would like to actually have or would like to find the local representatives and agents to promote your product. It's also possible, and that's actually more than doable through that kind of a B2B matchmaking meetings. And the third part is the one that we are doing separately, but it's also important, is that we have EU-funded research and development opportunities that we are trying to pursue to Finnish institutions. I'll give you another example. It's not EU-funded, but it's United Nations-funded. We just signed this week. Yeah, this week we just signed we built up consortia with the Finnish Water Forum, with TUK, and with the one Finnish consulting company. And we signed a deal for UNDP, so United Nations Development Program to Central Asia. So that's how we would like to go to actual projects, either it's research and development or purely commercial. So, and after that, after all that, we have a follow-up, because it's very important to show to the local business community, to the local water utilities, we are not appearing once and then we are disappearing for years. Now, we'd like to follow up the country, showing our presence and showing that we are serious about it. Basically, that's my presentation. Thank you. I knew that there was a few questions for me prior to that. I hope I answered that at least partially, and tell me if I didn't.
Kiitos. Kiitos Arvo. Kiitos. Tämä oli todellakin konkreettinen esitys, varmaan avasi ideoita monellekin kuuntelijoille ja mielestäni kyllä vastasit aika hyvin kysymyksiin, mutta myöhemmin sitten meillä on vielä keskustelulle aikaa, niin mennään eteenpäin ja Arvoon voi olla suoraankin yhteydessä ja tietenkin Finnish Water Forumin myös koskien muita kohdemarkkinoita, mutta Arvo on tietenkin erityisesti, jos on kiinnostunut näistä itäisen Euroopan markkinoista. Ja sitten seuraavaksi siirrytään yrityspuhujiin. Meillä oli toivomuksena saada ensinnäkin puhuja jostain PK-yrityksestä, joka on jo onnistunut tämmöisessä kansainvälistymisessä, ja sitten toisaalta saada puhujaksi joku jostain suuryrityksestä, joka voisi ehkä toimia jonkunnäköisenä veturiyrityksenä tai jonka kansainvälisestä verkostosta varmaan aika moni PK-yritys olisi kiinnostunut. Eli meillä on nyt ensimmäisenä tämmöisestä kansainvälistymisessä onnistuneesta PK-yrityksestä esimerkkinä Aeromon, ja Liisa Kauppinen, ole hyvä. Kiitos ja kiitos Arvo ja Risto molemmille esityksistä. Ollaan oikeastaan käytetty Business Finlandia sekä Finnish Water Forumia hyväksi näissä asioissa. Mä tuosta aukasen tuon esityksen. Näettekö nyt tuon itse esityksen? Hyvin näkyy. Jes, loistavaa. Lyhyesti meistä. Me ollaan pioneeri ilmateitse leviävien päästöjen mobiileissa mittauksissa. Ja tuossa oikeastaan näkyy mittalaite roikkumassa meidän droneista. Ja me ollaan tehty näitä eri yrityksille. Esimerkiksi just metsäteollisuus on ollut iso osa. Ja nyt sitten myöskin paljon ollut kysyntää tuon Net Zero tavallaan aiheen alta. Öljy- ja kaasupuolelta sekä sitten vesialalta. Me toimitaan tällä hetkellä Euroopassa ja Amerikoissa sekä sitten globaalisti partnereiden kautta. Alkujaan me ollaan myyty laitetta ja sitten 3 vuotta sitten meidän uusi toimitusjohtaja Maria Kuosa on muuttanut tämän palveluliiketoiminnaksi. Ja meitä on vajaa 20 henkilöä ja me istutaan Turussa, Helsingissä ja tänä vuonna ollaan aloitettu sitten myöskin ihan oma toimipiste tuonne Rotterdamiin, missä on sitten meidän ensimmäinen työntekijä siellä mukana. Meidän missio ja miten me lähestytään asiakkaita on yksinkertainen, vaikka totta kai sit painopisteet ja tavat myydä asiaa vaihtelee alueelta alueelle, niin lopputulos on se, että meidän asiakkaat saa analysoitua päästötietoa ja me tarjotaan tätä teollisuusasiakkaille sekä sitten viranomaisille. Lähestyin tätä aihetta, koska siis mehän tarjotaan niin kuin esitelty, tämä on vertaista. Me ollaan itse tässä tilanteessa hyvin myllerryksissä tosin. Meillä on paljon asioita, mitkä on tällä hetkellä niin kuin ratkaistavissa, tai no, siis ongelmavaiheessa pöydillä, mitkä niin kuin pitää vaan miettiä taas, että miten mennään eteenpäin, mutta tämä esitys on lähestytty nyt siltä kannalta, että mitä löytyy netistä, esimerkiksi kauppakamarin sivuilta sekä Forbesin neuvoista ja miten niitä sitten soveltaa siihen omaan tekemiseen. Eli kauppakamarin sivulta löydetty tämä 3 askelta kansainvälistymiseen, missä ensimmäisenä on motiivi, miksi ulkomaille, toisena kartoitus, mikä on erittäin laaja kokonaisuus, eli miten ja minne, ja kolmanneksi sitten itse sijoittuminen, eli miten ottaa toimintamalli käyttöön ja mitä sitten. Me ollaan tosiaan siis aika lähestytty eri tavalla kansainvälistymistä. Me ollaan kokeiltu montaa eri asiaa ja niin kuin sanottu, tämä ei ole yksi ratkaisu, ei toimi kaikkiin, vaan nämä on sitten meidän omia kokemuksia, joista sitten toivottavasti joku resonoi teidän kanssanne siitä, että mitä te voisitte mahdollisesti ottaa omaan käyttöön. Ensimmäisenä on hyvä tunnistaa, puskia maailmalle. Eli mikä on se niin kuin key driveri, mikä edistää sitä teidän asemaa siellä ja minkä takia asiakkaat mahdollisesti ostaa ihan ylätasolla. Meidät vie kohdeyleisö. Eli me halutaan vaikuttaa positiivisesti ja antaa yritykselle ja ihmiselle tietoa ilmateitse leviävistä päästöistä ja
valitettavasti suuremmat vaikuttajat tähän asiaan löytyy maailmalta. Suomi on erittäin pieni vaikuttaja näissä ilmateitse leviävissä päästöissä tai aiheuttaja, joten pakko se on mennä muualle. Ja siellä sitten taas eteenpäin vie laki, velvoitteet, viranomaisvaatimukset sekä sit vaikutusmahdollisuudet esimerkiksi, miltä näyttää ulospäin, kun markkinoidaan omaa yritystä tässä muuttuvassa maailmassa. Esimerkkinä tästä Ranskassa astuu voimaan laki, joka velvoittaa kaatopaikkoja mittaamaan metaanipäästöt vuosittain. Myös öljy- ja kaasualaan on kohdistumassa muutoksia ja niin kuin, lakivelvoitteita metaanimittaukseen. Ja yleisesti ottaen tämä Net Zero on, joka puhuttelee globaalisti, ja sitä varten etsitään teknologioita, jotka antaa yritykselle avaimet onnistumiseen. Ja tämä on nyt ollut myös yksi isossa osassa tässä niin kuin vesialalla eteenpäin menemisessä. Valtaosa organisaatioista, nämä nyt suomeksi kerrottu nämä kaksi mietelausetta, jotka on oikeastaan quotations, jotka on otettu tuolta netistä ja mitä me myös esitellään sitten itse asiakkaalle, että tämä on se syy, minkä takia teidänkin pitäisi ostaa. Eli valtaosa organisaatioista on huolissaan omista kasvihuonepäästöistään, mutta harva pystyy niitä kokonaisvaltaisesti mittaamaan. Ja tämä toinen, Pariisin ilmastosopimuksen päästövähennystavoitteiden saavuttaminen edellyttää hyvin kohdistettuja toimenpiteitä, joiden onnistuminen on riippuvainen tarkoista ja reaaliaikaisista mittausmenetelmistä. Eli kun etsitään näitä eteenpäin viemiä voimia, niin ne kannattaa ottaa sellaisista, jotka resonoi sille kohdealueelle. Tähän nyt oikeastaan listattu ne kaikki Forbesin neuvot piiden yläotsikon alle. Ne oli erittäin hyviä, ne kannattaa sieltä käydä katsomassa. Ne oli konkreettisia ja niissä avattiin myöskin, että mitä se käytännössä on. Elikäs, kannattaa kuitenkin pitää huomioon se, että jos on uusi teknologia, niin kuin meilläkin esimerkiksi uusi teknologia, niin se, että miten mennään markkinoille, on aavistuksen erilainen kuin se, että jos on toimija vakiintunut konsepti, mutta se vaan tehdään paremmin ja se halutaan viedä. Eli me lähdetään tutkimustyöstä liikkeelle. Ensin on tehtävä erittäin paljon tutkimustyötä eri tahojen kautta, jotta voidaan sit saavuttaa sellaista vakiintunutta palveluliiketoimintaa edelläkävijöiden kanssa, ja vasta sen jälkeen sit seuraa nämä loput yritykset, jotka seuraa vähän niin kuin pakon edestä perässä. Partnerit. Tässä yhteydessä tarkoittaa kaikkia mahdollisia, jotka teidän kanssa tekee millään tavalla yhteistyötä. Oli sitten kyse Finnish World Forum tai Business Finland, mutta myöskin sit myyntikumppanit, yritykset. Meitä on edespäin auttanut vesialalla tällainen kuin IOL Utilities. He otti meidän yhteyttä. Mä olin sitä aikaisemmin laittanut ihan vain sähköpostilla kaikkiin brittien alueella oleviin vesialan yrityksiin sähköpostiin, että moi, me haluttaisiin tehdä teille mittauksia. Meillä on tällainen teknologia. Niistä ei tullut vastauksia, mutta aika lyhyen ajan sen jälkeen tuli tästä aiolytillisistä, että hei, me haluttaisiin esittää teidät tällaisessa, se on niin kuin käytännössä palvelee näitä vesialan organisaatioita siten, että he etsii uusia teknologioita ja esittelee nämä uudet teknologiat siten, että se on helppo heille sulattaa se tieto. Eli he auttaa meitä edistämään, että miten kannattaa tehdä näitä esityksiä tälle kohdeyleisölle. Kaikkia 3 minuutin pitchejä, kaikki tiedot, mitkä laitetaan sitten heidän tietokantaan. On myös viemässä, esimerkiksi on tulossa esitys tuonne ANZ, eli Australia, Uusi-Seelanti alueelle, missä he sitten halutaan kanssa esittää teknologiana, mikä edistää tässä niin kuin Net Zero-tavoitteiden saavuttamisessa. Eli sieltä ollaan saatu kanssa paljon. Se partneri voi olla rahoitushankkeiden vetäjät, yliopistot, mutta myöskin ne, jotka hoitaa sit kyseisen admin-puolen siellä kohdemaassa, mikä on kanssa aika selvitettävä asia, miten maksaa just palkkaatte kohdealueesta ihmisiä, miten te maksatte palkat niille, minkälaiset työolot tai työedut niillä pitää olla, kaikki tämä palkkaus, kuinka pitkään siinä kestää edes saada ihminen, se on aikamoinen maailma. Käännöspalvelut, jälleenmyynti, jakelukumppanit, kaikki lukeutuu tähän partnerit-osioon.
Me ollaan aloitettu, mikä kuuluu tähän partnerit ja sekä seuraavaan markkinatutkimusosioon, niin me ollaan aloitettu tätä sillä, että me ollaan palkattu ihan ulkoisia myyntikonsultteja. Hei, soittakaa kaikki yritykset läpi tuossa kohdemaassa. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Meillä on tällainen asia ja sitten sitä on muokattu sen jälkeen, että miten, mikä vetää niin sanotusti. Esimerkkinä tästä lähetettiin alkuun. Meillä oli Benelux-alueet ja sitten oli myöskin Saksa omana saksankieliset alueet. Benelux veti enemmän. Nyt me ollaan Rotterdamissa. Eli on tehty tuon tyyppistä työtä, jotta päästään siihen ensimmäiseen askeleen, että on yksi työntekijä maassa. Se markkinatutkimus on toisaalta erittäin laaja. Siinä Business Finlandilta ollaan saatu muun muassa apua just minkälaisia partnereita löytyy alueelta, miten pitää lähestyä niitä asiakkaita, mikä vetää siinä maassa, tämän tyyppisiä kysymyksiin ollaan etsitty vastauksia. Ja se on tarpeen. Ja se on erittäin tärkeää myös, että miten lähestytään markkinaa. Ihan siis sähköposti, niin kuin miten kirjoitat sähköposti, miten esität asian, on iso osa tätä kyseistä. Sitten on hyvä tuntea oma yritys ja tuote, mitä myy. Ja tämä ei ole niin helposti sanottu kuin tehty. Se tarkoittaa sitä, että mitkä edut on hyvä tuoda esille missäkin maassa. Eli jos te lähdette sinne Itä-Eurooppaan, mitä ne haluaa, mikä on niille tärkeää, mitkä on sellaisia alueellisia ongelmia, mitkä on eritoten niin kuin kuumia aiheita, jotka yhtäkkiä lähtee vetämään. Miten puhutaanko siellä päästövähennyksistä vai puhutaanko siellä vuotojen kartoittamisesta. Ne voi olla tosi pienistä asioista kiinni, mitkä sitten vaikuttaa siihen onnistumiseen. Eli mitä paremmin te tunnette omat edut ja miten ne pystyy vaikuttamaan alueisiin, niin sen parempi. Aasisiltana päästään kulttuuri- ja alueeroihin ja niiden vaikutuksiin. Siis melkein kerran Egyptiin. He olivat arabiaa puhuvat henkilöt. Ja sitten mietittiin, että minkä takia tämä yksi henkilö jää tosi pitkäksi aikaa tähän niin kuin Teamsiin sen niin kuin keskustelun jälkeen. Ja vasta jälkikäteen tuli mieleen, että hei, onkohan heilläkin ollut Teams-käyttäytymisessä sama kuin, on, niin kuin fyysisissä tapaamisissa. Eli arvovaltaisin henkilö poistuu viimeisenä huoneesta. En tiedä, tämä oli meidän, tuli vaan mieleen jälkikäteen. Ei oltu otettu selvää etukäteen asiasta, mutta tollaisia kannattaa pistää huomiota ja niitä kannattaa niin kun pistää korvan taakse, että mitäköhän tämä tarkoittaa. Pukeutuminen, prokuramentti, myynti, aikataulu ja niiden odotukset jossain, niin kuin esimerkiksi Japanissa, niin siellä kestää tosi pitkään tehdä päätöksiä. Samaten jos otetaan niin kun Suomi-Ruotsi-vertailuna. Voidaan sielläkin huomata, että diskuteerataan enemmän Ruotsissa, niin ei kannata lannistua näistä, että jos meneekin yllättävän paljon pidempään kuin mitä on tottunut. Sitten pitää oppia mukautumaan ja huomata ne omat valmiudet kansainvälistyä. Mitkä on oman henkilöstön kielivahvuudet, niitä pitää käyttää hyväksi. Ne ruostuu, jollei niitä käytä hyväksi. Ihan se, että sanoo muutaman sanan sillä paikallisella kielellä, sillä on iso merkitys. Ja se, että tunnistaa niin kuin muutamat pienet eleet tai tällaiset asiat, niin niillä saattaa luoda sellaisen yhteyden siihen, mikä sitten tekeekin paljon helpommaksi sen kanssakäymisen. Ja heille on helppo vastata teille puhelimeen, kun te soitatte. Sillä on paljon merkitystä siihen, miten sitten pääsee onnistumaan siinä eteenpäin menemisessä. Aikavyöhykkeet on yksi, mikä kannattaa ottaa huomioon. Eli nyt kun on se Australia Uus-Seelanti vyöhykkeelle sen ajolytylisiin kautta, niin itsehän joudun heräämään 4 ja 5 välissä, että pääsen pitämään 37 paikalliselle vesialan, tai no niin kuin municipal water, näitä toimijoita, esityksen meidän toiminnasta. Se nyt on sen arvosta, mutta siis kannattaa pitää vähän mielessä, että mihin sitä oikein ryhtyy ja miten sen oikein sit toteuttaa käytännössä. No, meillä ollaan tosiaan sijoituttu sinne
ja ollaan päädytty muun muassa vahingossa myymään, no en siis vahingossa ihan tarkoituksella, mutta ollaan myyty jonnekin Indonesian aivan niin kuin perälle näitä meidän palveluita, niin on pakko mukautua. Sieltä tulee paljon asioita, mihin me kutsutaan näitä happy problems, eli mitä sitten, kun he oikeasti ostaa, mikä on yllättävä sitten. Se aiheuttaa sellaisia ajoittaisia stressitilanteita. Niistä kyllä aina selvitään yhdessä, mutta kannattaa pitää se positiivinen mieli ja luottaa siihen omaan intuitioon. Mäkin olin tuolla Italiassa. Olin siis ihan käymässä tapahtumissa. Tapahtumat on loistava tapa verkostoitua. Niihin voi mennä vaikka vaan vieraileeksi. Moneen ei edes tarvitse niin kuin maksaa sitä sisäänpääsyt, kun haustaa lentoliput ja menee. Sinne menee juttelee vaan kaikille. Ottaa totta kai ison kasan käyntikortteja mukaan ja menee juomaan champagnea niiden kanssa ja kutsuu vähän itseään sinne sisään niiden puheisiin. Niin juttelin siellä erään ison öljyyhtiön Global Category Managerin, joka vastaa uusista projekteista ja teknologia-innovaatioista, niin juttelin hänen kanssaan tunnin verran lounalla ja hänkin sitten kertoi sitä, että hän on tottunut siihen, että kaikki laitetaan Exceliin. Kaikki on siellä ja sen pää pelkästään näiden numeroiden perusteella tehdään sitten se päätös. Mutta nyt hekin on joutunut siihen tilanteeseen tai muuttuvan maailman myötä, että intuitio. Ei pystytäkään laittamaan Excelin asioita, vaan pitää pystyä tekemään päätös osittain pelkästään intuition pohjalta. Muistakaa luottaa siihen. Se on yllättävän voimakas ja arvokas tavallaan voimavara. Ja mitä enemmän tekee, mitä enemmän on ulkomailla, mitä enemmän tulee vastaan niitä tavallaan tilanteita, että joku antaa sen ojentavan käden, että hei, laita viestiä, kun tuut tänne maahan. Ottakaa se. Totta kai tyhmää ei tarvitse olla, mutta siis kannattaa rohkeasti mennä noihin tilanteisiin, että niistä saattaa aueta yllättäviä onnistumisia. Jatkuva tutkiminen, analysoiminen ja reagoiminen, ne on tärkeätä, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, aina ei onnistu. Joskus on hyvä jättää joku alue myöhäisemmäksi, kohdistaa energiansa siihen, mikä vetää, ja mennä sitten sillä eteenpäin. Tässä muutamia tällaisia, mitä me ollaan tehty tämän vuoden aikana. Elikkä, no meillähän ne, jotka sitten menee sinne itse alueelle, on nämä meidän mittahenkilöt tuossa oikealla kuvassa. Heillä on siellä kivaa, se on iso, tärkeä osa sitä onnistumista tähän meidän lähestymiseen. Seminaaripuheet, mitkä mainitsin tuossa Finnish Water Forumin puheessa kanssa. Tosi hyvä juttu, hakekaa niihin. Kaikki nämä EU-hankkeet, meilläkin on tullut just parit ei tässä, mutta eteenpäin mennään ja eteenpäin haetaan näihin EU-hankkeisiin. Seminaarit, itse otetaan yksi aihe ja sitä lähdetään varjoimaan. Totta kai koskaan ei samaa aihetta kahdesti, vaan sitä sitten aina lähdetään varjoimaan sitä omaa osaamista, miten se viedään eteenpäin, otetaan joku toinen mukaan, joku partneri mukaan siihen puheeseen, saadaan sillä laajempi yleisö, saadaan sillä helposti jaettua kustannuksia joihinkin tapahtumiin. Ja sitten, että käydään niissä tärkeissä paikoissa, käydään esittäytymässä ja on se standi siellä, olisi sitten tuollainen 2,5 tonnin standi IFATissa tai menee sitten ja panostaa 6 tonnilla johonkin täsmällisesti siihen omaan aiheeseen. Kiitos. Toivottavasti saitte tästä jotain. Mä jätin tähän muutaman minuutin aikaa kysymyksille. Toivottavasti siellä oli yksi tullut jo aikaisemmin ja ehdottomasti saa kysyä sitten tästä lisää. Joo, kiitos Liisa. Tämä oli tosi innostava puheenvuoro. Teidän lähestymistapa on mun mielestä tosi hieno. Mulle jäi mieleen ainakin sun puheenvuorosta, että ei kannata lannistua ja pitää olla rohkea ja niin happy problems, mikä kuulosti niin kuin, mun mielestä lähestymistapana hyvältä. Ja sitten kuitenkin niin kuin semmoista realismia, että kaikki ei aina mene ihan niin kuin pitää, mutta ei kannata lannistua todellakin. Mut kysymyksiä ja keskustelua voidaan käydä myöhemminkin, mutta mennään eteenpäin tässä välissä. Varmaankin jäätte vielä tänne linjoille, tai jäät Liisakin linjoille. Niin ja siirrytään seuraavaksi tämmöiseen suuryritykseen. Ja yhteistyömahdollisuuksiin sitten taas suuryritysten kanssa, eli Mikko Ojanen, ole hyväksi Ylemistä.
Joo, kiitoksia. Hetkinen, mä hukkasin mun hiireni, että mä saan ton jaettua tämän homman. Niin, hyvää päivää vaan kaikille. No niin, se sieltä tulisi. Nyt varmaan näkyy. Joo, näkyy. Kuuluu vähän ehkä huonosti. Kuuluu huonosti. Mä yritän, nyt kuuluu paremmin. Yritän huudella vähän kovempaa sitten. Joo, nyt on hyvä. Niin, hyvä. Joo, kiitoksia tosiaan tilaisuudesta tulla puhumaan tähän tapahtumaan. Ja mulla on annettu aiheeksi yhteistyömahdollisuudet vesialan suuryritysten kanssa. Eli mä olen itse tällä hetkellä töissä. Tuossa on vähän mun työhistoriaa, mutta mä olen täällä Xylem Water Solutions Finlandilla duunissa, eli iso kansainvälinen konserni. Mutta mä pyysin vähän lupaa ja sain luvan. Anteeksi, keskeytän. Joo. Näkyykö se esitys kaikilla vai onko pelkästään mun koneella nyt joku virhe? Ahaa. Mulla ainakin näkyy. Kyllä näkyy. Kyllä näkyy. Selvä. No niin, tämä on sitten varmaan mulla omassa koneessa. Joo, anteeksi. Hyvä. Sitten mä menen rohkeasti eteenpäin. Eli mä vähän pyysin luvan, että mä saan viedä teidät ensi alkuun tuonne 30 vuoden taakse. Lyhyesti kertomaan mun ensimmäistä työpaikasta Nopon Oy:stä, joka oli aikanaan 90-luvulla 2000-luvun alussa niin yksi tommonen vesihuollon isoja, voisi sanoa isoja menestystarinoita siihen aikaan. Ja sehän oli 92, kun mä siellä aloitin, niin loistava paikka nuorelle diplomi-insinöörille mennä töihin, koska elettiin syvimpiä lamavuosia ja yritys teki 90% liikevaihdosta kuitenkin vientitoiminnasta. Ja nimenomaan vesihuollon parissa. Ja yritys on sitten liittynyt osaksi, tai tuotteet on nykyisin sulautunut osaksi yhtä isompaa yritystä. Mutta tuohon aikaan se oli ihan itsenäinen yritys. Ja mä oon jälkikäteen miettinyt, että mitä kaikkea he teki hyvin, koska yritys oli kuitenkin parhaimmillaan, teki 10 miljoonia liikevaihtoa ja toimintaa oli lähes 40 eri maassa. Ja oikeastaan samoja asioita, mitä on tullut tuossa jo aamupäivän aikana esille, niin tämä yritys ensinnäkin, ne hanskas erittäin hyvin sen tuotteen, minkä ympärille se oli rakennettu. Eli siellä oli hyvin vahva tuoteosaaminen. Siellä oli ihmisiä, jotka hanskasivat tämmöisen muovin kappaleen materiaalit ja tekniikan, miten se pitää valmistaa, miten se pitää monistaa, miten siitä rakennetaan monimutkaisia systeemeitä niin erinomaisen hyvin, kuinka tuommoinen kalvo täytyy reijittää, että se tekee oikeammallista kuplaa. Eli nämä tuotteet on jäteveden puhdistamoiden ilmastukseen tarkoitettuja laitteita. Et siitä se oikeastaan kaikki lähti liikkeelle. Se on lähti aikanaan spin-offina tuolta Nokian kaapelitehtaalta materiaalitutkimuksen puolelta. Ja toinen, mitä siinä yrityksessä tajuttiin jo hyvin varhain, niin keskittyä, mikä oli niin kuin yksi merkittävä menestystekijä, oli se, että ne ymmärsivät sen ympäristön, mihinkä nämä tuotteet tulee. Eli siellä oli todella kova osaaminen jäteveden puhdistuksesta ja erityisesti niin kuin jäteveden puhdistamon biologisesta osasta. Ja siellä oli oikeasti niin kuin sen ajan alan niin kuin huippuasiantuntijoita, jotka sitten itse asiassa onnistuu tällä hetkellä Helsingin vedessä aika korkeassa asemissa ja on erilaisissa johtotehtävissä erilaisissa yrityksissä tänä päivänä. Niin on lähtenyt tästä yrityksestä liikkeelle. Mä itsekin menin sinne tekemään diplomityötä aiheella biologinen ravinteiden poisto, joka silloin 92-94 niin oli vasta tulossa keskusteluihin esimerkiksi typen poiston osalta, että tarvitseeko sitä nyt oikeasti poistaa suomalaisilla puhdistamoilla vai eikö tarvitse. Ja tässä oli oikeastaan niin kuin semmoiset niin kuin teknologiset kaksi lähtökohtaa, eli hanskattiin se oma tuote oikein hyvin, ja sitten ymmärrettiin, voisi sanoa, liiketoimintaympäristö, mihinkä nämä tuotteet menee, niin
niin toisaalta hyvin. Eli talosta löytyi organisaatio, joka osasi teknisen puolen, ja sitten löytyi organisaatio lähinnä myynnin puolelta, jotka sitten enemmän ymmärsi tätä ympäristöä, mihinkä ollaan menossa. Ja sitten oikeastaan kolmas asia, missä he onnistu, niin heti alkuun ymmärsit, kun ollaan kapealla sektorilla, jos halutaan vähänkään mennä tai kasvattaa liiketoimintaa, täytyy mennä rajojen ulkopuolelle sekä niin kuin liiketoiminnan kannalta että myös sitten osaamisen kannalta. Eli kun siellä oli näitä jätevesipuolen ihmisiä, niin ne oli myöskin kaikki hyvin vahvasti kansainvälisesti verkottuneita jo heti niin kuin alkusuoralla, mikä helpotti sitten taas seuraavassa vaiheessa sitä kansainvälistymisponnistelua, vähän mikä tuli tuossa edellisessäkin esityksessä esille, että jos jossain on joku alan tapahtuma, niin kannattaa lähteä sinne verkostumaan. Ne on usein saattaa olla ilmaisia, joskus ne maksaa rahaa, mutta kannattaa olla mahdollisimman monessa paikassa paikalla ja rakentaa sitä omaa verkostoa. Ja jos tähtää kansainvälisille markkinoille ja miksei pelkästään ihan kotimaankin markkinoita varten, se tuo paljon lisäarvoa, kun on verkottunut sillä omalla spesiaalialueella niin mahdollisimman laajasti. Ja neljäs asia, mitä Noponilla hanskattiin aikanaan oikein hyvin, heillä oli vähän erilainen lähestymistapa siihen kansainväliseen vientiin kuin tuossa edellisessä esityksessä. Eli he hyvin vahvasti haki partneriverkostoa. Oli agentteja ja oli jälleenmyyjiä. Toki oli muutama sitten, kun vientiliiketoiminta kasvoi, niin oli muutama oma piste myöskin sitten lähinnä tuolla Kaukoidän suunnassa ja Yhdysvalloissa. Mutta ensisijaisesti he kasvatti liiketoimintaa nimenomaan partneriverkoston kautta. Ja hyvän partnerin voisi sanoa semmoisia tunnusmerkkejä, mitä siihen aikaan jo tunnistettiin, niin ymmärtää sen liiketoimintaympäristön, ymmärtää sen tässä tapauksessa jätevesien käsittelyasian, plus sitten ymmärtää, miten se paikallinen liiketoiminta toimii. Et vaikka ihmiset on ihmisiä joka paikassa, niin kuitenkin se kulttuuriympäristö ja ne liiketoiminnan mekanismit tai sen kyseisen sektorin mekanismit niin poikkeaa eri maissa sitten hyvinkin paljon toisistaan. Myöskin yksi hyvä tapa kiertää vähän sitä korruptio-ongelmaa, kun siellä on paikallinen toimija, joka toimii paikallisilla säännöillä, niin siitä ei tarvitse itse silloin niin paljon huolehtia. Ja tietenkin pyrittiin löytämään yrityksiä, jotka on oikein suuntaisesti verkostunut siellä paikallisilla markkinoilla. Ja miten näitä löydettiin silloin alkuvaiheessa, käytti mun käsittääkseni aika paljon hyväksi silloisia rahoitusmahdollisuuksia Suomen valtiolta, mutta sitten olivat paljon messuilla läsnä. Sitten jonkun verran löytyi edustajia nimenomaan sen muun verkostoitumisen kautta, kun verkostoidutaan alalla, niin sieltä löytyy aina vinkkejä, että mihinkä suuntaan kannattaa mennä. Ja heillä oli sekä pieniä että suuria yrityksiä. Että oli tämmöisiä megaluokan yrityksiä, vähän niin kuin tämä mun nykyinen työpaikkani, ja sitten oli todella pieniä muutaman hengen firmoja edustamassa. Ja tietenkin on sitten pieni tai iso, niin täytyy joku motivaatiotekijä olla, millä sitä yhteistyötä tuetaan, että se tavallaan se sun tuotteesi, mitä sinä haluat saada sinne markkinoille, niin on jollain lailla merkityksellinen tälle kyseiselle yhteistyökumppanille. Ja sitten tietenkin kumppanilla täytyy olla tekniset ja taloudelliset edellytykset tukea myyntiä. Mutta noi oli oikeastaan ne, mitä mä halusin tuosta mun vanhasta työpaikasta tuoda esille ihan tähän niin kuin vähän kauempaa historiasta. Et nykyisinhän tosiaan tämä yritys ei ole enää olemassa, tuotteet on edelleen tuolla maailmalla ja jatkaa sitä kautta elämistä. Mutta voidaan tuosta keskustella, jos joku haluaa, niin myöhemmin. Myöhemmin mennään nyt tuohon varsinaiseen mulle annettuun päivän aiheeseen. Eli mitä tämmöinen iso kansainvälinen pörssiyhtiö kuin Xylem voisi tarjota esimerkiksi suomalaisille vesihuollon alan yrityksille
ajatellen niin kuin vientimarkkinoita. Minkälaista tukea tai polkua sieltä voisi löytyä. Eli ensi alkuun ihan muutama sana tästä meidän firmasta, Sylemistä. Eli mehän on keskitytty niin kuin ihan puhtaasti veden ympärille. Käytännössä katetaan tuotteiden kanssa koko, voisi sanoa, niin kuin urbaani vesikierto vedenotosta jätevesien käsittelyyn ja siellä välissä myös sitten niin kuin talojen sisällä talojen puhtaan veden kierto, eli mennään talotekniikan puolelle. Ja sitten jos mennään teollisuuteen, niin siellä ihan yhtä lailla sekä puhdas että jätevesipuoli, että sitten jonkun verran prosessipuolella, mitä löytyy nimenomaan puhtaiden vesien kanssa touhuamista. Ja tuossa on vähän lukuja ja numeroita konsernista, eli tämä on tosiaan New Yorkin pörssissä reitattu, sieltä voi jokainen käydä osakkeita ostamassa, jos haluaa. Pärjää muuten ihan hyvin tässä maailman myllerryksessä tällä hetkellä, eli vesi on selvästi aihe, mikä kiinnostaa myöskin kansainvälisesti sijoittajia. Eli tuossa on vanha luku, taas tuosta tuo punainen käyttöön, ollaan varmaan tällä hetkellä lähempänä 6 miljardia liikevaihdoltaan, eli jos katsotaan noita tilastoja, niin ollaan Veolian ja Suotsin jälkeen tullaan kolmosena tai itse asiassa tänä päivänä kakkosena, kun nämä kaksi edeltävää on yhdistynyt, niin jos mitataan valmistavia vesihuoltoon laitteita valmistavia yrityksiä globaalisti, niin Xylem on maailman toiseksi suurin. Meillä on yli 400 toimipistettä maailmalla, eli ollaan yli 50 maassa itse läsnä, toimitaan erilaisten yhteistyökumppaneiden kautta kuitenkin yli 150 maassa. Eli toimintaa löytyy käytännössä kaikilta mantereilta, jostain vahvemmin, jostain vähän heikommin. Tämä oikeanpuolimainen laatikko saattaa olla siinä mielessä kiinnostava, että meillä on tavallaan konsernin arvojen kautta, meillä on tämmöinen Watermark-brändi, minkä kautta me tehdään hyvin paljon erilaisia hyväntekeväisyyshankkeita ja nimenomaan kehittyvissä maissa. Meillä on paljon hankkeita Afrikassa, on paljon tuolla Kaukoidässä hankkeita. Rakennetaan vesitorneja tai ollaan jossain jokien puhdistushankkeessa tai muissa vastaavissa mukana. On toki myöskin sitten tuettu esimerkiksi Euroopassa, kun oli isot tulvat tuossa joku aika sitten, niin toimitettiin sinne sitten vähän kuivanapitokalustoa ja muuta avuksi, että siellä kaupungit selvisi paremmin tilanteesta. Eli jos tuossa Riston ensimmäistä puheenvuoroa miettii, niin ollaan jonkun verran mukana siellä jo niin kuin tarvevaiheessa, vaikkei välttämättä vielä ole niin kuin sitä kysyntää olemassa, niin ollaan myöskin sinne tarpeeseen tuottamassa niin kuin asioita. Tietenkin pitkällä tähtäimellä sielläkin pyritään sitten myöskin tämän hyvän tekeväisyystoiminnan kautta niin saamaan sitten tulevaisuuden jalansijaa. Tuossa keskellä näkyy vähän, meillä tulee puolet liikevaihdosta ihan puhtaasti täältä, niin kuin voisi sanoa, perinteisen vesihuollon puolelta, eli kunnalliset vesilaitokset, mutta teollisuus ja myöskin sitten talotekniikka on suhteellisen vahvoja, että ollaan myöskin sillä puolella mukana. Aha, tuli väärä. Ja Xylem, voisi sanoa, että tuotteita löytyy niin kuin todella paljon. Ihan jo jos ajattelee, että me ollaan tuossa koko urbaanissa vesikierrossa mukana. Suomessa meidät varmaan parhaiten tunnetaan täältä niin kuin jo vanhastaan Flyktin pumpuista. Mut toki meillä on sitten niin kuin pumppupuolelle löytyy paljon muitakin brändejä. Sitten on hyvin paljon mittaustekniikkaa. Löytyy
veden käsittelyyn, jätevesien käsittelyyn liittyvää tekniikkaa, esimerkiksi Vedekon UV-otsonointilaitteet. Ja sitten tänä päivänä yhä enemmän ja enemmän ollaan menossa tuonne niin kuin digitaalisen maailman suuntaan ja datan hallinnan suuntaan, omaisuuden hallinnan suuntaan ja siihen liittyviin tuotteisiin. No, mitä tämmöisellä megasuurella, niin tuossa vielä piti mainita, että meillä on myöskin hyvin vahva tuotekehityspanostus, eli liki parisataa miljoonaa vuodessa menee tuotekehityksen puolelle. Eli siellä ollaan hyvin vahvasti verkostoituneita yliopistojen kanssa. Meillä on jonkun verran startup-rahoitusta siellä, missä se nähdään mielenkiintoiseksi oman yrityksen kannalta. Toki tehdään myöskin sitten meidän alihankkijoiden ja toimittajien kanssa paljon yhteistyötä ja tuotekehitystä. Mut mitä sitten tämmöisellä megasuurella yrityksellä, joka toimii jo ympäri maailmaa, asiakaskuntaa riittää hyvinkin paljon, omia tuotteita on niin paljon, että ei aina itsekään tiedä, mitä kaikkea meiltä löytyy, niin millaisia mahdollisuuksia tämmöinen yritys voisi sitten tarjota esimerkiksi suomalaisille yrityksille, kun mietitään erilaisia kansainvälistymisen polkuja. Mulla on tässä muutama esimerkki kaikista esimerkkeistä, muutama voisi sanoa otsikkotason esimerkki. Mulla löytyy näistä, tai on työn alla tällä hetkellä jokaiseen otsikkoon istuvia hankkeita, mutta valitettavasti mä en voi yritysten nimiä kertoa, minkä kanssa tällä hetkellä tehdään töitä. Mutta on kaikki ihan siis siinä mielessä relevantteja pointteja, mitä tässä tulee. Eli voidaan toimia esimerkiksi projektikumppanina. Eli nyt tässä kun kuuntelee näitä aikaisempia esityksiä, niin meillä aika vahvasti tuetaan ilmeisesti, jos mietitään vaikka näitä Puolan hankkeita, Itä-Euroopan hankkeita, niin näihin projekteihin menoa, mikä itse asiassa joskus silloin 90-luvulla mä itsekin kiersin jotain reklamaatioita hoitamassa, kun tehtiin tuonne Kiinaan ja muualle vesihuollon vientiä, kokonaisia projekteja. Mutta Sylemin kaltainen yritys on projektikumppaniksi ihan hyvä vaihtoehto silloin, kun tuonne maailmalle lähdetään. Siinä on muutama pointti, mikä sitä tukee. Ensinnäkin me ollaan läsnä globaalisti, eli meiltä todennäköisesti löytyy paikallista verkostoa. Joko ollaan siellä itse läsnä tai sitten ollaan jonkun jo olemassa olevan yhteistyökumppanin kautta läsnä. Eli jos mietitään vaikka jotain jäteveden puhdistamon projektihanketta, niin me pystytään sinne antamaan paikallinen tuki esimerkiksi niille tuotteille sitten, mitä meidän talon sisältä löytyy. Eli tosiaan siellä voidaan olla omalla organisaatiolla parhaassa tapauksessa läsnä. Eli meillä on laaja tuotevalikoima, mitä voidaan käyttää projektia tukemaan, sekin tuli tuossa jo mainittua. Ja sitten löytyy se paikallinen tuki ja huolto, kun sinne jotain sitten myydään tai laitetaan, niin pystytään sitä sitten jatkossa myöskin hoitamaan niin, että se toteutettu projekti pyörii siellä, eikä tule niin paljon jälkipuheita. Ja sitten meillä on, kun on iso talo, niin sen paikallisen organisaation lisäksi meillä on aina olemassa vahva tekninen ja taloudellinen tuki takana. Eli ei karata sieltä pois, ja meillä on koko se kansainvälinen organisaatio, sen osaaminen siellä sitten tarvittaessa myöskin tekniselle puolelle käytettävissä. Ja sitten toinen pääsintä tavallaan globaalista organisaatiosta, täällä Suomen päässä löytyy sitten myöskin paikallinen keskustelukumppani, mikä helpottaa joskus sitten asioiden hoitamista siellä maailmalla, kun osan asioista pystyy hoitamaan paikallisesti täällä Suomessa ja keskustelemaan, että tämä homma nyt ei oikein toimi, että voisitteko jeesata, että saadaan vähän potkaistua asiaa eteenpäin. Tämmöisiä hankkeita meillä on itse asiassa muutamakin
tällä hetkellä työn alla mitä tehdään. Vielä tuossa ennen tota niin Venäjän nykyistä tilannetta, niin me tehtiin vuosittain joitakin hankkeita myöskin tuohon itärajan toiselle puolelle. Sitten toki tämmöinen iso yritys voi toimia OEM-asiakkaana. Tämä on ehkä sitten enemmän niin kuin paikallista toimintaa Suomessa, mutta on myöskin yksi polku sitten lähteä tavallaan hakemaan vientiliiketoiminnan kautta kasvua, eli jos pääsee osaksi meidän omia tuotteita. Eli sillä tavallaan pääsee hyödyntämään tämmöisen ison yrityksen sitä globaalia asiakaskuntaa, verkostoa. Ja erityisesti tällä hetkellä niin tämän tyyppistä yhteistoimintaa on meillä viritteillä digitalisaatio- ja digitaalisiin tuotteisiin liittyvissä hankkeissa. Ja siinä yksi syy tietenkin tähän on se, että tämä on hyvin nopeasti kehittyvä ala. Täällä on hyvin paljon pieniä yrityksiä, jotka touhuu tämän digitaalisen bisneksen puolella, jolloin siellä on pakkokin myöskin niin kuin verkostoitua ja rakentaa erilaisia kokonaisuuksia maailmalle niin kuin hyvin, hyvin nopeasti, ja niistä ei koskaan tiedä, mikä sieltä loppujen lopuksi lähtee lentämään, jolloin sitten myöskään niin kuin tavallaan ei ole niin suurta intressiä aina lähteä itse rakentamaan alusta saakka kaikkea. Et nimenomaan digitaalisella puolella tämmöinen verkostoituminen, se nyt ihan puhtaasti ei ole OEM-asiakkaana toimimista silloin, mutta yhteistyötä kuitenkin. Ja sitten, no meillä ei ole niin paljon näitä on tulollaan tällä hetkellä, mutta erilaiset tuotteistetut prosessikokonaisuudet, näitähän esimerkiksi Veolia harrastaa hyvinkin paljon, heillä on tietyn tyyppisiä prosesseja ja niihin yleensä valitaan sitten vakiolaitteet ja vakiotuotteet, joilla niitä sitten eri puolilla maailmaa toteutetaan. Tuotteista tai joku prosessiosa on se sitten jäteveden käsittelyyn tai teollisuuden puolelle. Ja se pyritään viilaamaan siinä tuotteistusvaiheessa niin, että kaikki ne komponentit, joita siellä on niin toimii yhteen, ja niitä mielellään käytetään sitten siellä kyseisen tuotteen sisällä jatkossakin. Ja toki tämä toimii myöskin toisinpäin, eli meiltä löytyy tuotteita, jos meillä on joku suomalainen yritys, joka valmistaa omaa tuotetta, mihinkä tarvitaan komponentteja, joihinka löytyy tuki ihan ympäri maailmaa, niin kannattaa olla myöskin meihin yhteydessä. Tämmöisiä asiakkaita meillä on eri sektoreilla aika paljonkin, mihinkä toimitetaan jotain tiettyä komponenttia mukaan, ja he tekee sitten kansainvälistä liiketoimintaa. Sitten tämmöinen, mitä ei aina heti tule ajatelleeksi, kun meillä tuotteita on jo niin paljon ja brändejä on niin paljon, mutta meillä on valmis verkosto, meillä ihan kaikkea ei löydy, ja jatkuvasti etsitään täydentäviä tuotteita, jotka täydentää meidän omia hankkeita erilaisissa yhteyksissä. Et mulla on tälläkin hetkellä Suomen markkinoille neuvotellaan parinkin yrityksen kanssa ihan puhtaasti jälleenmyyntisopimuksista, ja molemmat yritykset on tullut tai tuotteet on tullut taas meiltä sitten muiden maayhtiöiden kautta, että he touhuavat tämmöisen kanssa, ja tämä toimii todella hyvin, että heillä voisi olla mielenkiintoa myöskin Suomen markkinoille. Eli täydentämään meidän omaa tuotetarjontaa. Siellä on jatkuvasti erilaisia paikkoja. Tuo digitaalinen maailma nyt oli yksi esimerkki tuossa jo aikaisemmin. Ja nämä yleensä menee meillä harvemmin. On toki jotain semmoisiakin tuotteita, missä on tehty globaaleja sopimuksia. Ne on yleensä sitten aika isojen yritysten kanssa tehtyä leikkiä. Että menee pääsääntöisesti niin kuin maakohtaisesti vyöryttämällä myöskin meidän tapauksessa, mutta toki aina sitten, kun jossain maassa asiat toimii, niin sieltä helposti leviää sitten myöskin muihin maihin. Riippuu aina vähän kyseisen maan tilanteesta sitten, että minkälaisia puutteita siellä omassa tarjonnassa on.
Tämä on tosiaan monistettavissa seuraaviin maihin. Ja nuo globaalit sopimukset, ne olisivat tietenkin aina hienoja, mutta niitä tapahtuu aika harvoin. Et isot pelaajat tuppaa leikkimään yleensä sitten konsernitasolla niin saman kokoisten firmojen kanssa. Sitten erilaiset yhteistyösopimukset on siellä sitten täydentävät tuoteperheet, eli ei välttämättä niin kuin mennä ihan niin, voisi sanoa, jälleenmyyntisopimukseen tai OEM-sopimukseen, vaan tehdään sitten yhdessä juttuja. Tästäkin on esimerkkejä nimenomaan tässäkin digitaalisella puolella, että molemmilla on tavallaan se oma tonttinsa, jotka täydentää sitten toinen toisiaan ja tehdään sitten yhdessä myyntityötä. Silloin saadaan molempien olemassa olevat verkostot hyvin käyttöön. Ja tosiaan digitaalisessa ympäristössä hyvinkin paljon. Ja tätä käytetään jonkun verran myöskin meillä tuotekehityksessä hyväksi. Eli kun kehitellään omia tuotteita, niin haetaan alkuun ainakin tämmöisiä yhteistyökumppanuuksia, ennen kuin lähdetään sitten formaalimpaan tai lähdetään keskustelemaan jopa yritysostoista, niin aika usein jonkunnäköisen kumppanuuden kautta sitä ensin lähdetään hakemaan. Mutta mulla oli tämmöistä tarinaa tänään, ilmeisesti kysymyksiä ja keskusteluja sitten jälkikäteen. Toivottavasti siitä jotain saatiin irti. Kiitoksia. Kiitos Mikko. Tämä oli todella, todella mielenkiintoista kuulla tämmöisestä tosiaan suuryrityksestä, joka on globaalisti läsnä ja mitä ihan konkreettisiakin tämmöisiä yhteistyötapoja tai mitä tapoja olisi tehdä yhteistyötä teidän kanssa, niin varmaan sai modellakin niin kuin ideoita lisääntymään. Eli todella, todella hyvä. Me ollaan, niin kuin näette, me ollaan hiukan aikataulusta jäljessä, mutta kaikki puheenvuorot on ollut sen verran mielenkiintoisia, että en ole halunnut ketään katkaista tässä välissä. Eli meillä ei vielä mitään ongelmaa, mutta toivon tosiaan, että jos teillä on kysymyksiä ja kommentteja, niin laittakaa tuonne keskusteluun, niin siellä voi jo puhujat vastailla, tai kun sitä keskustelua voidaan jo käydä siellä myöskin siellä chatin puolella, niin mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja tosiaan näitä yhteistyötä voi tehdä näiden Team Finland toimijoiden ja Finnish Water Forumin ja sitten yritysten kanssa, mutta sitten yksi mielenkiintoinen yhteistyötaho on myöskin tämmöiset erilaiset julkiset laitokset. Ja me ollaan identifioitu nyt tänään puhujaksi Ilmatieteen laitos, koska se on tietenkin erittäin kiinnostava laitos ja kansainvälisesti herättää huomattavaa luottamusta. Eli siirrytään seuraavaksi sitten Harri Pietarilaan Ilmatieteen laitokselta. Ole hyvä. Kiitoksia. Pitäisikö tuo edellinen esitys laittaa pois, niin mä voin jakaa oman esityksen. Näinköhän se. Varmaan kun sä rupeat jakamaan omaa, niin okay. Se poistuu sieltä. Selvä. Toivotaan näin. Katsotaan, onnistuu. Mulla tässä on pari kertaa tämä mun nettiyhteys katkenut, koska en ole toimistolla vaan liikenteessä, niin toivottavasti tämä pysyy päällä. Näettekö te mun esityksen siellä nyt? Nähdään, mutta ei ole vielä esitys. No niin, nyt on hyvä. Okei. Selvä. Kiitos kutsusta. Mielellään tultiin tähän tärkeäseen tilaisuuteen. Olen tosiaan Harri Pietarila Ilmatieteen laitokselta. Olen tämmöisen kuin asiantuntijapalvelut yksikön päällikkö siellä, eli tämä mun yksikkö on se yksikkö, joka nimensä mukaisesti Ilmatieteen laitoksen asiantuntemusta, osaamista tarjoaa sitten erilaisille asiakkaille sekä täällä Suomessa, kotimaassa, että myös kansainvälisesti. Tässä esityksessä nyt keskitytään tähän kansainväliseen toimipuoleen ja sitten tähän meidän yritysyhteistyöhön siinä kansainvälisessä toiminnassa. Sitten, eli mun yksikkö vastaa Ilmatieteen laitoksen niin kuin kansainvälisestä liiketoiminnasta, projektitoiminnasta. Varmaan suuri osa tuntee Ilmatieteen laitoksen, jos ei tunne, niin kaikki teistä joka tapauksessa käytätte meidän palveluitamme. Eli tietenkin se meidän perus ja tärkein tehtävä on tuottaa Suomen kansalaisille parasta mahdollista olosuhdetietoa, sää- ja ilmastovaroitustietoa yhteiskunnan eri sektoreille, kansalaisille. Tämä on se meidän perustehtävä. Ehkä tähän niin kuin yritysyhteistyöhön liittyen niin ehkä pari asiaa, jotka ei ole niin hyvin tunnettuja, niin on se, että Ilmatieteen laitos on tämän meidän operatiivisen perustehtävän lisäksi erittäin suuri
tai siis niin kuin on suuri ja merkittävä tutkimuslaitos myös. Eli itse asiassa yli puolet meidän henkilökunnasta ja yli puolet meidän niin kuin budjetista käytetään tutkimustoimintaan. Eli se on niin kuin erittäin iso osa Ilmatieteen laitoksen toimintaa, ja tämä tutkimustoiminta on myöskin tietenkin erittäin iso osa tästä meidän yritysyhteistyöstä, eli suurimmassa osassa hankkeitahan tietenkin tutkimushankkeita on nykyiset yritykset mukana, ja sitten näitä meidän tutkimuksen tuloksia niin kuin usein hyödynnetään sitten erilaisien innovaatioiden ja uusien tuotteiden niin kuin pohjana ja myöskin uuden liiketoiminnan pohjana. Yksi asia, mikä on merkittävä tässä yritysyhteistyössä, niin on se, että tuossa reilu 10 vuotta sitten Ilmatieteen laitos teki päätöksen avata kaikki datansa ilmaiseksi kaikkien halukkaiden saataville. Eli meillä on tämmöinen Open Data Policy otettu käyttöön, ja tämä todellakin tarkoittaa kaikkea Ilmatieteen laitoksen omistuksessa olevaa dataa, niin historiallista, reaaliaikaista ja myöskin tätä meidän ennustedataa. Ja siinä meillä on tämmöinen avoimen data portaali, joka on niin kuin, voi niin kuin automaattisesti koneluettavasti lukea sen datan ja käyttää omien palveluiden pohjana. Ja tämä sikäli, mehän menetettiin Ilmatieteen laitos niin kuin reilu 5 miljoonaa vuodessa tuloja tämän avoimen datan kautta, mutta se pääsyy, miksi tämä tehtiin, oli se, että katsottiin, että se hyöty suomalaiselle yhteiskunnalle on huomattavasti isompi kuin tämä tavallaan datasta saatava tulo, ja kun Ilmatieteen laitos on valtion toimija, niin ja toimii myöskin budjettirahoituksella osittain, niin sen takia se tehtiin. Ja tämän avoimen datan kautta on itse asiassa syntynyt ihan uusia yrityksiä, ja olemassa olevat yritykset niin on luonut uusia palveluita, yhdistäneet tätä Ilmatieteen laitoksen ilmasto-, sää-, ympäristödataa sitten omiin erilaisiin datalähteeseen, ja sitä kautta luoneet uusia palveluita sitten Suomeen ja myöskin kansainvälisesti. Tämän avoimen datapolitiikan lisäksi meillä on myöskin tämmöinen avoimen lähdekoodin politiikka. Eli tämän meidän tutkimuksen kauttahan meillä on syntynyt runsaasti erilaisia niin kuin tietojärjestelmiä, malleja, softia, ja meillä on tämmöinen politiikka, että ne tietyssä aikataulussa on tavoitteita avata kaikki myöskin ilmaiseksi avoimeksi lähdekoodiksi. Just äsken muutama viikko sitten lanseerattiin, en nyt sano mikä ja kuka yritys, mutta lanseeras meidän avoimen lähdekoodin pohjautuvan globaalin palvelun. Ja yksi niin tavallaan tämän meidän tutkimuksen ja lähdekoodin perusteella on myöskin esimerkiksi tämä siviili-ilmailun avaruussääpalvelu, ICAO:n palvelu, niin se on niin Ilmatieteen laitoksen innovaation pohjautuva, joka tällä hetkellä on toiminnassa. Ilmatieteen laitos vetää tätä globaalia ilmailun avaruussääpalvelua tällä hetkellä ja pohjautuu nimenomaan meidän tutkimukseen ja avoimeen lähdekoodiin. Ehkä myöskin ei ole niin tunnettu, että Ilmatieteen laitos on toiminut jo itse asiassa hyvinkin pitkään kansainvälisessä projektiliiketoiminnassa. Eli me ollaan aloitettu tämmöinen lähinnä niin kehittyvissä maissa projektitoiminta jo tuossa 70-luvulla. Ja itse asiassa me ollaan tällä hetkellä tai historiikin saatossa ajatellen yksi suurimmista toimijoista meidän alalla kansainvälisesti. Tämä meidän kansainvälinen toiminta kattaa oikeastaan koko meidän osaamisalueen, sen koko Ilmatieteen laitoksen arvoketjun ja kaiken sen osaamisen, mikä siihen liittyy, niin sitä me viemme maailmalle eri maihin. Kiteytetysti, mitä me teemme maailmalla, niin me pyrimme kehittämään tavallaan meidän sisarlaitoksien, on se sitten kansallinen säälaitos tai on se sitten ilmanlaadun laitos jossain maassa, niin sen laitoksen osaamista sillä tavalla, että se pystyy tuottamaan omille kansalaisille ja omassa maassaan parempia palveluita. Eli meidän niin kuin business-strategia ei ole mennä myymään mitään sääpalvelua minnekään muualle kuin Suomeen, mutta että me viemme sitä meidän osaamista, jotta siellä sitten paikalliset toimijat pystyisi tuottamaan niitä palveluita paremmin kansalaisten turvallisuuden takaamiseksi. Ja sikäli tämä kattaa koko meidän osaamisalueen. Tämä ei ole pelkästään niin kuin kouluttamista tai osaamisen vientiä, mutta meillä on suurin osa Ilmatieteen laitoksen operatiivisesta toiminnasta pohjautuu Ilmatieteen laitoksen itse kehittämiin järjestelmiin. Ja kuten sanoin, nämä on näitä avoimen lähdekoodin järjestelmiä, ja useissa näissä hankkeissa sitten viedään nämä järjestelmät ja laitetaan sinne operatiivisiksi näissä kohdemaissa. Tämä on yksi osa sitä meidän toimintaa. Useissa näissä meidän kansainvälisissä hankkeissa on myös yritysyhteistyö vahvasti mukana. Ilmatieteen laitos on tehnyt tämmöistä kansainvälistä projektitoimintaa jo historian aikana yli 100 maassa. Tuossa on tuo meidän kartta, tuossa on vihreät pallurat, niitä maita ja projekteja, joita meillä on tällä hetkellä käynnissä. Eli
reilu 20 maata 30 projektia tällä hetkellä on käynnissä. Kolme viimeistä vuotta näiden meidän projektien isoin rahoittaja on ollut itse asiassa Maailmanpankki ja sitten myöskin muut kehityspankit, ADP, Afrikan kehityspankki, erilaiset YK-järjestöt, UNEP, UNDP, ilmastorahastot tulee voimakkaasti nyt, Green Climate Fund, ja sitten myöskin ehkä kolmanneksi suurin meidän projektien rahoittaja on itse asiassa yritykset, eli yritykset ottaa meidät mielellään alihankkijaksi sitten omiin isompiin hankkeisiin, jonka kautta me viemme sitten ilmatieteen laitoksen osaamista ja näitä meidän järjestelmiä ja tuetaan sitten tämmöisiä isompia infrahankkeita sitä kautta. Vaikkei isoin rahoittaja, mutta tärkein kumminkin yhteistyökumppani rahoituksen kannalta tietenkin on meidän oma suomalainen kehitysyhteistyörahoitus, eli ulkoasiainministeriö. Se on erittäin tärkeää. Kuten sanottu, pääasiallisesti toimimme kehittyvissä maissa, mutta teemme jonkun verran projektia myöskin kehittyneissä maissa. Tuossa yksi esimerkki tämmöisestä itse asiassa useammasta projektista, yli 10-15 vuotta yhteistyötä Vietnamissa eri kansallisten toimijoiden kanssa, Vietnamin ilmatieteen laitoksen ja ympäristövirastojen kanssa, erilaisia rahoittajia, tämmöistä instituutioiden välistä kehitysyhteistyörahoitusta UM:sta, joka on erittäin tärkeä päästä meille, jotta me päästään sinne kohdemaahan. Niiden avulla me ollaan tehty nämä tarvekartoitukset ja kehittämissuunnitelmat niihin maihin, esimerkiksi täällä Vietnamissa, jonka pohjalta sitten nämä isot infrarahoittajat on päättänyt rahoittaa isompia infrahankkeita. Maailmanpankki rahoitti sitten tämmöisen reilun 30 miljoonaa euroa hankkeen sinne, jossa ilmatieteen laitossa suomalaiset yksityissektorin toimijat on ollut sitten toimittamassa erilaisia järjestelmiä. Ja sitten on ollut myöskin tämmöinen Suomen korkotukihanke 20 miljoonaa euroa, jossa sitten modernisointiin osa tästä kansallisen sääpalvelulaitoksen infrastruktuurista, suomalaista teknologiaa, havaintoteknologiaa, Vaisalasta, säätutkaa, kansallinen verkko, salamapaikannusverkko ja muuta niin havaintoteknologiaa, ja sitten ilmatieteen laitos vei sinne maahan sitten operatiiviseksi tämmöisen sääennustusjärjestelmän, eli ilmatieteen laitoksen avoimen lähdekoodin järjestelmän. Se otettiin siellä operatiivisesti käyttöön ja myös varoitustuotanto, ja nyt se tuottaa parempia varoituksia kansalaisille, jotta ne voi, siellähän on nyt taifuunikausi käynnissä, eli esimerkiksi tuosta viimeisestä taifuunista ne pystyy antamaan ajantasaiset varoitukset kansalaisille ja tekemään tarvittavia toimenpiteitä, jotta henki säästyy. Ehkä tämä on yksi esimerkki niin kuin tämmöistä erittäinkin tiivistä yritysyhteistyöstä yhden yrityksen, eli Vaisalan kanssa. Vaisala on globaalisti isoin toimija tällä meidän alalla. Tämä on tietenkin, sääala on huomattavasti pienempää kuin vesitoiminta, eli sikäli Vaisala ei ole ihan niin iso yritys kuin tuo äskeinen, mutta kumminkin omalla alallaan suurin yritys ja sikäli meille se tärkein yhteistyökumppani. Tässä toinen esimerkki, vastaavan tyyppinen, tämmöinen iso, me puhutaan tästä, että tämä on iso, vaikka tämä miljardiluokan hanke on, mutta meidän alalla tämä on iso, koska se on 13 miljoonaa, eli samantyyppinen kuin äskeinen tuo Vietnamin case, eli ensimmäinen tämmöinen PIF-rahoitteinen hanke, joka on lähtenyt käyntiin ja joka on mennyt hyvin eteenpäin ja saadaan varmasti aikataulussaan maaliin. Se on samanlainen kokoonpano tässä, eli Vaisala on se prime contractor, eli ilmatieteen laitossa ei pysty ottaa vastuulleen liidinä tämmöisiä isoja hankkeita, ne on liian isoja valtion toimijalle, mutta sitten yksityissektori on tyypillisesti se liidi näissä hankkeissa, joka ottaa sitten ilmatieteen laitoksen alihankkijaksi, koska kokee, että meidän osaaminen tuo lisäarvoa niiden hankkeen toteutukseen ja myöskin siihen lopputulokseen. Tässä on oikeastaan se meidän konsepti esimerkiksi tämän Vaisalan kanssa, eli Vaisala tuo sen havaintoteknologian, havaintolaitteet, ilmatieteen laitos tuo siihen hankkeeseen sääennustusjärjestelmät ja sitten sen osaamisen, sen kouluttamisen, ja lopputuloksena on sitten parempi operatiivinen sää- ja varoitustoiminta Etiopiassa tai missä tahansa maassa. Asiakkaat saa parempia sääennusteita, tuotteita, palveluita. Erilaisilla välineillä niitä jaellaan sitten sekä kansalaisille että maksaville asiakkaille, ja sitten päämääränä on kestävä projekti, eli se sitten toimii siellä kymmeniä vuosia tuottaen parempia palveluita siellä maassa. Tämä on se meidän sääennustusjärjestelmä, avoimen lähdekoodin järjestelmä. Tätä nyt on viety reilun 30 maahan tällä hetkellä, yleensä yhteistyössä yksityissektorin kanssa.
Tässä on tämmöinen alueellinen hanke, jossa meillä on myöskin yksityissektori mukana. Tässä on mukana myöskin tämä toinen ILn keskeinen osaamisalue, eli ilmanlaatu. Ilmatieteen laitos on ilmanlaadun asiantuntijalaitos. Meillä on lakisääteisiä tehtäviä Suomessa, mutta me olemme myöskin vieneet suomalaista ilmanlaatuosaamista jo sen 30 vuotta yli 40 maahan. Periaatteessa konsepti on samanlainen. Uudistetaan jonkun maan ilmanlaadun seurantajärjestelmät, ilmanlaadun ennustejärjestelmät, kuinka sitä ilmanlaatua parannetaan, lainsäädäntöä, kasvattaa osaamista, ja tätä tehdään usein myöskin yritysten kanssa, koska Ilmatieteen laitos ei myy laitteita, mutta onneksi jo tällä hetkellä alkaa olla Suomessakin ilmanlaatuun liittyviä havaintolaitteita, ja sitten niitä pystytään näiden hankkeiden kautta viemään maailmaan. Tuossa yksi esimerkki. Tämäkin nyt sattuu olemaan Vietnamista. Esimerkki. Maailmanpankki sanoin, se on meidän isoin rahoittaja, se on myöskin isoin rahoittaja tällä toimialalla, sääilmastotoimialalla. Ja tämä on yksi esimerkki, miten me pystytään tekemään tai edesauttamaan suomalaisten yritysten liiketoimintaan. Ilmatieteen laitos oli ensimmäinen toimija, joka allekirjoitti tämmöisen yhteistyösopimuksen jo 2012 Maailmanpankin kanssa. Ja nimenomaan yhteistyöstä näissä meteorologia- ja ilmastohankkeissa. Ja sen kautta Ilmatieteen laitoksella itsellä on ollut sitten jo yli 20 Maailmanpankin rahoittamaa hanketta eri puolilla maailmaa, ja useissa näissä hankkeissa modernisoidaan jonkun maan infrastruktuuria. Ilmatieteen laitos on tehnyt ne suunnitelmat, hankedokumentit, tenderidokumentit, speksit, ja useissa tapauksissa suomalainen toimija on voittanut näitä hankintoja. Tässä on esimerkki Nepalista tämmöisestä hankkeesta, 30 miljoonan hanke, jossa Ilmatieteen laitos oli se pääkonsultti, joka teki nämä kaikki suunnitelmat, speksit hankinnoille, avusti tenderöinnissä, evaluoinnissa ja sitten valvoi, että ne eri toimittajat sitten toimitti ne laitteet, niin kuin tuleekin toimittaa, eli täyttävät ne vaatimukset. Tuossa on kuvassa Vaisala sääasema Nepalista. Tuossa on tämmöinen koulutushanke myöskin Vietnamiin, mutta ei mennä. Tässä on yksi esimerkki myös tämmöistä ilmanlaatuhankkeesta. Jos kiteyttää tämän Ilmatieteen laitoksen yhteistyöyritysten kanssa, niin se oikeastaan kattaa kaiken ilmanlaadun toiminnan. Jos mietitään, miten me edistetään kotimaassa, niin kuin sanoin, meidän tutkimuksen kautta tulee uusia innovaatioita ja palveluita, ja usein niitä sitten tuotteistetaan yritysten toiminnasta. Myöskin tämä meidän avoin data on pohja uusille palveluille. Yritykset niitä hyödyntää sekä kotimaan toiminnassa että ulkomailla, ja sitä kautta saadaan uutta liiketoimintaa ja uusia yrityksiä Suomessa. Tuossa on kuvaa Ilmatieteen laitoksen pääkonttorista Dynamicumissa, se näkyy vähän huonosti, mutta me myös hostataan uusia aloittavia yrityksiä meidän, eli ne mielellään tulee vuokralle meidän tiloihin, koska sillä tavalla ne pystyy linkittämään meidän tutkimuksen ja meidän toiminnan ja osaamisen kautta niin paljon helpommin ja suoremmin. Ja sitten kun ne kasvaa isoksi, ne lähtee pois tietenkin meidän tiloista, koska ne ei enää riitä. Ja sitten ihan tämmöinen perinteinen tuotekehitysyhteistyöyritysten kanssa, sitä tehdään runsaasti. Tuossa on kuvissa muutamia, esimerkiksi tuo säätutka. Itse asiassa tuotekehitystoiminta on tehty. Yritys on tehnyt yhteistyössä Ilmatieteen laitoksen Helsingin yliopiston kanssa. Siellä on vieläkin se meidän yliopiston katolla on se ensimmäinen säätutka, joka on edelleenkin tavallaan tuotekehitys käytössä. Testataan paljon yritysten uusia tuotteita. Meillä on referenssilaboratoriot, meillä on parhaat esimerkiksi ilmanlaatulaboratoriot Suomessa. Sitä kautta yritykset voivat tuoda niitä testaukseen ja myöskin niin kuin verifiointi ja meidän antamat todistukset on myöskin niin EU:ssa ja globaalisti ihan validia. Tarjoamme myöskin tavallaan operatiivisen ympäristön testata laitteita. Sitä tehdään itse asiassa hyvinkin paljon. Tietenkin tämä meidän oma hankintatoiminta tarjoaa myöskin usein referenssitoimitusmahdollisuuksia. Useimmiten Ilmatieteen laitos on erittäin tunnettu, arvostettu toimija maailmalla. Eli usein ne katsoo, jos suomalainen toimija tuo uuden laitteen markkinoille, että onkohan mahdollisesti Ilmatieteen laitoksessa hankkinut sitä. Jos ei ole, niin ehkä ihmettelevät, että miten se nyt näin on käynyt, että Ilmatieteen laitos ei sitä hankkinut. Eli toimimme aika hyvän referenssinä väittäisin yrityksille uusille tuotteille. Ja se täytyy sanoa, että Ilmatieteen laitos on erittäin vaativa asiakas, väitän ehkä globaalisti kaikkein vaativin asiakas. Jos me olemme tyytyväisiä, niin todennäköisesti muutkin ovat tyytyväisiä tuotteisiin. Tämä kansainvälinen yhteistyö tietenkin on se, että me ollaan erittäin johtavissa asemiksi meidän
Tuossa kuvassa on VMOn pääsihteeri Petteri Taalse, itse asiassa se, kun allekirjoitetaan sitä Moutasella Maailmanpankin kanssa, hän oli silloin Ilmatieteen laitoksen pääjohtaja. Tällä hetkellä hän on Maailman ilmatieteen laitoksen pääsihteeri, eli me, itse asiassa meidän entinen pääjohtaja on kaikista korkeimmalla pallilla meidän alalla globaalisti, eli sitä kautta pystytään vaikuttamaan. Meillä on myös muissa järjestöissä ja erilaisissa standardisoimiskomiteoissa ilmatieteellisessä on jäsen, ja sitä kautta voidaan vaikuttaa tietenkin näihin uusiin vaatimuksiin erilaisiin, esimerkiksi mittalaitteisiin ympäristöalalla. Ja vaikutamme myöskin, väittäisin näin, että, ja itse asiassa tiedänkin, että on totta, että ilmatieteen laitos on ollut vaikuttamassa muutaman globaalin rahoitusinstrumentin syntymiseen. Esimerkiksi tämä uusin rahoitusinstrumentti, Systematic Observation Financing Facility, niin IEL on ollut mukana siellä ihan alusta lähtien, kun sitä on lähdetty suunnittelemaan. Ja sitä kautta tietenkin voimme pitkässä juoksussa vaikuttamaan ihan niin siihen rahoituksenkin saatavuuteen. Ja meillä on todellakin, ollaan toimittu yli 100 maassa, meillä on useat, väitän kaikki, meidän sisarlaitokset arvostaa ilmatieteen laitoksen osaamista, ja sitä kautta me usein pystymme tarjoamaan yrityksillekin, niin tavallaan ne, sanoisiko näin tylysti, niin kovien avaajana toimia niissä maissa, tai ainakin pystymme tarjoamaan niin meidän omien hankkeiden kautta niin tavallaan se mahdollisuuden päästä esittelemään omia tuotteita eri puolille maailmaa. Ja me tosiaan toimitaan konsulttina isoissa infrahankkeissa meidän alalla, ja sitä myötä olemme siellä tavallaan vaikuttamassa niihin tendereihin, spekseihin ja myöskin niihin valintoihin. Totta kai me emme suosi ketään, mutta voimme vaikuttaa, että ne vaatimukset ovat, niin kuin, että ne ei ole liian alhaalla. Suomalaisilla on huippuosaamista, huippulaitteita, mutta ne tuppaa olevan kalliita. Jos speksit on laitettu liian vaatimattomiksi, niin usein halvat laitteet voittavat. Ja sitten tosiaan ollaan alihankkijana, yritysten vientihankkeena tai partnereina, ja sitten tämä tavallaan public-private-yhteistyö joidenkin niin kuin valittujen yritysten kanssa, eli tämmöinen strateginen kumppanuus sitten muutamien yritysten kanssa globaalissa liiketoiminnassa. Tässä oli mun esitys. Kiitoksia. Tuossa on yhteystiedot. Mielellään vastaan kysymyksiin. Kiitos, Harri. Toi Ilmatieteen laitoksen kansainvälinen työ on kyllä aika vakuuttavaa ja vaikuttavaa. Ja niin kuin sanoit, niin te olette varmaan tosi vaativia, mutta juuri siksi niin tosi luotettavia. Ja referensseinä niin kuin ehdottoman tämmöinen luotettava referenssi. Elikkä varmasti yhteistyökumppanina siinä mielessä tosi hyvä, vaikkakin vaativa. Mutta meillä ei hirveästi aikaa keskustella, mutta täällä on yksi kysymys, joka on varmaankin Mikolle suunnattu lähinnä. Jos Mikko on edelleen linjoilla, niin täällä on kysymys, kyllä, että onko asiakasvaatimukset harmonisoituneet vai onko paljon variaatiota vaatimuksista lähtien, niin pystytkö lyhyesti vastaamaan, koska ollaan Joo, ensin Jarmolle vastakysymys, mitähän tässä niin kuin asiakasvaatimusten harmonisoinnilla oikein tarkoitetaan? Joo, hyvää päivää vaan kaikille. Siis ajatuksena on se, että kun tehdään mitä tahansa projektitoimitusta, niin siellähän asiakas lyö pöytään vinonpinon vaatimuksia, joita hän haluaa siellä ikään kuin mittalaitteiden tai muiden toimilaitteiden ikään kuin täyttävän. Niin onko tavallaan niin kuin vesi toimiala sellainen, että siellä on ikään kuin samat vaatimukset riippumatta siitä, että meetkö nyt sitten Suomeen, Ruotsiin, Puolaan, Italiaan, Etelä-Afrikkaan vaiko Kiinaan? En ihan detaljeissaan osaa tuohon vastata nimenomaan vaikka instrumentti- tai automaatiopuolen osalta, mutta semmoinen tuntuma, mikä mulla on, niin jo ihan Eurooppa-tasolla siitä huolimatta, että ollaan saman EU:n sisällä, niin vaatimukset vaihtelee yllättävänkin paljon keskenään. Ihan jo vaikka niin kuin protokollien osalta, että mitä protokollaa halutaan vaikka jossain automaatioliittymissä käyttää, niin siellä on hyvinkin paljon variaatiota, saatikaan sitten kun mennään ympäri maailmaa, mutta tokihan ne on lähentynyt varmasti niin kuin vuosien varrella toisiaan tämän globalisaation myötä, eli jonkun verran on varmaan harmonisoitunut, mutta ei kyllä ihan vielä loppuun saakka. Vastaatko tämä yhtään kysymykseen?
No, lähinnä vastasi sillä tavalla, että maailma tuntuu olevan edelleen samanlainen, oli toimialue sitten mikä tahansa. Kyllä, kyllä se on siinä mielessä ihan samanlainen toimialaista huolimatta. Joo, kiitoksia. Kiitos. Nyt en näe muita kommentteja tai kysymyksiä ainakaan vielä tuolla keskustelussa, niin jatketaan eteenpäin, kun ollaan tosiaan pikkusen myöhässä. Mutta niin kuin tässä nyt on alusta lähtien sanottu, niin erilaisia kaikkia toimijoita tai niin kuin verkostoa on, mistä saa apua erilaisiin kansainvälistymistoimiin. Ja rahoitus on tietenkin osa tätä, mutta sitten apu voi olla paljon muutakin kuin rahoitusta, eli se on neuvontaa ja verkostoa ulkomailla ja näin edespäin, niin kuin esimerkiksi tuossa alussa Ristonkin esityksessä kävi ilmi. Ja teille varmaan osalle ainakin on hyvinkin jo tuttua Team Finland-verkoston palvelut, mutta ehkä osalle ei niin tuttua ja ehkä kertaus on myöskin hyvä, niin Pia Heikkinen tuolta Etelä-Savon ELY-keskuksesta esittelee nyt sitten ihan konkreettisesti, että minkälaisia palveluja Team Finland-verkostolla on yrityksille. Ole hyvä, Pia. Kiitos, huomenta ja kiitoksia kutsusta tulla mukaan. Mä ajattelin, että tässä itse on niin uusi kasvo, että otan hyvin tämmöisen yleisesityksen, mutta sitten täällä on paljonkin toimijoita mukana, jotka toimitaan tässä verkostossa ja se on aina helpoin ottaa tietenkin siihen tuttuun ihmiseen yhteyttä, mutta sitten kerron tuolla lopussa myös, että miksi tavallaan ELY-keskukset on yhdessä avainroolissa tässä Team Finland-verkostossa. Sanonko me tämä esitys moodiin, tämä kalvosetti. Mä oon pyytänyt tähän Tanjaa avuksi, että varmasti pysytään linjoilla. On meidän aika tuulisessa paikassa itse tällä hetkellä. Hyvä, kiitos. Mä oon jakanut tämän esityksen kolmeen osaan, eli ihan lyhyesti, että mikä tämä verkosto on, missä kaikkialla se verkosto toimii. Ja sitten katsotaan vähän, että mitä on nämä Team Finland ydintoimijoiden palvelut, semmoisen palvelupolun myötä, joka on julkistettu aika hiljattain, että vähän niin kuin on tehty näkyvämmäksi se, että kansainvälistymisen eri vaiheissa ja siinä kasvuvaiheessa on paljon palveluja käytettävissä eri toimijoiden taholta. Ja sitten vielä kolmanneksi, niin kuin jo sanoin, niin vähän se, että mikä on ELY-keskusten rooli tässä palveluverkostossa. Team Finlandin kuuluu todellakin, että avaintoimijoita tai ydintoimijoita, jotka on julkisrahoitteisia toimijoita, ja sitten alueellisesti aina näiden ydintoimijoiden tukena ja ympärillä toimivia paikallisia elinkeino- ja yrityspalvelutoimijoita. Ja tämä ydintoimijaverkosto jo sinällään tarjoaa tosi monipuolisesti neuvontaa ja kontakteja maailmalla, rahoitusta monipuolisesti, ja ajatuksena on, että tähän on jo koottu tähän ydintoimijoiden palvelukokonaisuuteen aika laajasti palveluja, joita yritys on hyvä hyödyntää, kun kasvaa siellä kansainvälisillä markkinoilla. Eli että kilpailukykyä kehitetään ja tuetaan sillä, että näitä palveluja osataan myös hyödyntää. Ja kun katsotaan seuraavaa karttaa, eli miten laaja on tämä Team Finland-verkosto. Tämä on tosiaan nyt vähän niin kuin tämmöinen sateenvarjo-organisaatio tai nimitys tämä Team Finland, eli täältä löytyy kotimaan verkostoa ja sitten ulkomailla, jossa käytännössä ulkomaan verkosto koostuu ulkoministeriön lähetystöistä ja niiden yhteydessä tai rinnalla toimivasta Business Finlandin alueverkostosta. Eli yli 80 tiimiä on maailmalla aika kattavasti jokaisessa maan osassa. Ja sitten kotimaassa Team Finland toimintaa alueellisesti koordinoi ELY-keskuksissa Team Finland -koordinaattorit. Ja toki Suomessa on sitten näillä ydintoimijoilla vahva oma alueverkosto myös. Sitten mennään eteenpäin ja katsotaan tämmöistä Team Finland -palvelupolkua kansainvälistyville yrityksille. Tämä julkistettiin tässä tänä syksynä ja ajatuksena on se, että nyt on koottu tämmöisen palvelupolun varrelle kaikkien ydintoimijoiden palvelut.
Ja tätä voisi niin kuin lähteä tarkastelemaan kahdesta eri näkökulmasta, että yrityksenä voi itse tunnistaa, että missä vaiheessa meidän kasvu ja kansainvälistymisen on milläkin markkina-alueella ja löytää siitä sitten yhtymäkohtia, että ollaanko me hyödynnetty kaikkia mahdollisia palveluja, mitä on tarjolla tähän kasvuvaiheeseen. Ja sitten myös meille toimijoille tämä on hyvä tämmöinen yhteinen näkemys siitä, että mikä on meidän paras osaaminen missäkin vaiheessa sitä yritysten kansainvälistymistä ja kasvua. Ja jos tässä niin kun ajattelee sitten, että täällä näkyy paljon näitä nimiä, eli ELY-keskukset ja sitten TE-palvelut ELY-keskusten yhteydessä. Sitten on paikallisesti toimivia Finveran rahoituspalveluja, Business Finlandin palveluja sekä kotimaassa että ulkomailla, ulkoministeriön toimipaikat ulkomailla pääsääntöisesti. Niin täällä on ehkä selkeästi ne roolijako, että ELY-keskuksissa on paljon tarjolla sitä kasvu- ja kansainvälistymiseen liittyvää osaamista ja neuvontaa, mutta myös sitten osaamisen kehittämistä koulutuksen ja konsultoinnin muodossa ja rahoitusta ihan niin kuin tuotekehityshankkeista alkaen sitten investointeihin ja kehittämisen tukeen erilaisissa rahoitusmuodoissa. Ja jos ajatellaan, että seuraavassa kasvuvaiheessa varmasti siellä on hyvä ottaa keskusteluihin mukaan Finveran kasvu- ja rahoituspalvelut samanaikaisesti, kun hyödynnetään sitten markkinoilla toimivia tahoja, eli Business Finlandin verkostoa, Business Finlandin kasvuohjelmia ja rahoitusta myös sieltä kautta sitten kansainvälistymisen eri vaiheisiin. Ja tämänkin aamupäivän aikana on tullut jo hyvin esille se, että ovien avaajia tarvitaan siellä maailmalla ja ulkoministeri on sellaisessa roolissa meillä vahvasti mukana luomassa niitä suhteita, avaamassa ovia, mutta myös yhtä lailla tukena siellä Business Finlandin aluetoiminnassa kussakin maassa. Eli periaatteessa meillä on jokaiseen vaiheeseen mietitty, että mikä on meidän kunkin ydintoimijan rooli. Ja jos ajattelee tästä palvelupolusta nyt huomaa, että me ollaan nyt selkeästi nyt laajentamassa tai uudistamassa meidän liiketoimintaa tällä nykyisellä markkinalla tai kenties avaamassa uutta markkina-aluetta, niin tämä on semmoinen periaate, että kenen tahansa tässä palvelupolun varrella olevaan ylitoimijaan ottaa yhteyttä, niin meidän tehtävä on sitten löytää se, tunnistaa se palvelutarve, joka yrityksellä kulloinkin on, ja ohjaamme sitten sisäisesti sen asiakkaan sen hetkisen palvelun oikealle taholle. Eli asiakkaan ei tarvitse miettiä, että kenenkä me nyt otan yhteyttä, kun meillä on tämmöinen kysymys tai tämmöinen asia mielessä. Eli kun te tunnistatte oman niin kuin vaiheenne tässä palvelupolulla, niin voitte ottaa yhteyttä keneen vaan, vaikka siihen tuttuun yhteyshenkilöön, joka löytyy jostakin näistä organisaatioista, niin he sitten ohjeistaa meitä muita toimijoita ottamaan yhteyttä, jos tuntuukin, että sieltä paremmin löytyy semmoinen palvelu tähän hetkeen, joka auttaa asiakasta eteenpäin. Sitten me voidaan siirtyä eteenpäin. Eli tässä on tiivistetysti näiden ydintoimijoiden keskeisimmät palvelut tähän palvelupolkuun kytkettynä. Ja niin kuin sanoin, niin me tehdään tiivistä keskinäistä yhteistyötä. Eli pyritään siihen, että jokaisessa vaiheessa ymmärrämme, että mikä on se paras palvelu sille asiakkaalle. Eli ELY-keskuksessa on ihan perus vienti- ja kansainvälistymiskasvuneuvontaa, mutta myös paljon sellaista osaamista, mitä koulutusten ja yrityskohtaisten rahoitusten avulla voidaan tarjota. Ja kun mietitään sitä osaamisen kehittämistä, niin hyvä muistaa, että TE-palvelut tarjoaa paljon myös kansainvälisen työvoiman saamiseen apua. Ja sitten yksi tämmöinen ehkä, mitä ei mietitä niinkään usein, että miten voitaisiin hyödyntää, niin kansainvälisiä opiskelijoita, kansainvälisiä harjoittelijoita, jos saadaan vielä enemmän hyödynnettyä, niin siinä on varmasti meille toivottavasti myös tulevaisuuden osaajatarpeisiin sitten yksi ratkaisumalli, miten saadaan lisää
kansainvälistä osaamista myös meidän yrityksiin. Business Finland tarjoaa hyvin laajasti rahoitusta, neuvontaa ja etenkin näitä verkostoja siellä kohdemaissa. Tehdään paljonkin markkinaneuvontaa, markkinoille tulon valmistavia toimenpiteitä ja autetaan myös niiden kontaktien ja partnereiden löytämisessä. Ja toinen on sitten tämä vahva tuotekehitys ja innovaatio tuki, mitä Business Finland tarjoaa erilaisten ohjelmien muodossa, mutta myös rahoitusta ihan kansainvälisen ja kasvun ensivaiheisiin. Finnvera on todella hyvä yhteistyökumppani, mietin omaakin aikaisempaa työuraa, niin varmasti paljon Business Finlandin ja ELY-keskuksen palveluja on hyödyntänyt PK-yrityksissä vientitehtävissä, ja sitten jäi mieleen, että olisipa kannattanut ottaa myös Finnveralta näitä vientikaupan paikka luottoriskien vakuuttamiseen olevia palveluja käyttöön. Nyt jälkikäteen on helppo todeta se näin, mutta toisaalta Finnvera tarjoaa aika monen eri niin kuin yrityksen kasvuvaiheeseen ratkaisuja. Ja varmasti siellä parhaillaankin ollaan uudistamassa palvelutarjontaa tai laajentamassa. Ja ulkoministeriö tulikin jo mainittua, eli siellä maailmanverkostossa ulkoministeriö ja Business Finland ovat hyvin vahvasti edustettuna ja tiiviisti toimivat yhdessä. Suomessa sitten on ELY-keskuksien kasvu- ja kansainvälistymiskoordinaattorit, joita löytyy kaiken kaikkiaan 17, eli 15 ELY-keskuksen alueella ja parissa maakunnassa on sitten kaksi. Ja tässä on puhelinnumerot ja tuntuu aina tänä päivänä sanotaan, että ottakaa yhteyttä jonkun lomakkeen tai sähköpostin kautta, mutta puhelinkin on vielä olemassa. Tuntuu, että unohdetaanko se usein, että voi soittaa ja saada heti sitten asiaa ainakin pistettyä vireille. Ja tämä verkosto toimii hyvin tiiviisti yhteen ja meillä on tässäkin verkostossa selkeästi vahvoja omia osaamisalueita ja paljon hyödynnetään sitä toistemme osaamista yhteen. Eli vaikka toimitaan alueellisesti, niin toimitaan myös vahvasti verkostona läpi koko Suomen. Eli ota rohkeasti yhteyttä joko oman alueesi Team Finland -koordinaattoriin tai sitten yhteydenottopalvelu on tämmöinen ihan valtakunnallinen palvelu, jolloin sitten siellä kysytään vähän tarkemmin sen hetkistä asiaa ja silloin se palvelu yhteydenottopyyntö menee jo suoraan sinne tiettyyn organisaatioon, että meilläkin koordinoidaan sitten Team Finland -koordinaattoreille niitä alueelle tulevia tätä kautta. Mutta tässä oli semmoinen yleiskatsaus ja toivottavasti jäi mieleen ainakin vaikka tuo palvelukartta, joka on ehkä semmoinen helppo muistaa, että sieltä löytyy ydintoimijoiden palveluja sekä kotimaasta että maailmalta. Kiitos Pia. Tämä oli hyvä muistutus kaikille, että mikä tämä Team Finland-verkosto on. Ja se itse asiassa tämä yhteydenottolomake oli myöskin jo siinä kutsussa, eli sinne todellakin voi tai sitä linkkiä kannattaa käyttää. Mutta sitten mennään eteenpäin ja näiden niin kuin varsinaisten Team Finland-toimijoiden lisäksi niin tällä vesisektorilla myös meidän niin kuin alueelliset vesiklusterit tekee todella hienoa työtä ja ollaan esimerkiksi tämän ohjelman puitteissa ohjausryhmä on käynyt pitämässä kokouksia Mikkelissä ja Kuopiossa toistaiseksi ja seuraavaksi mennään Ouluun ja on nähty, että alueelliset vesiklusterit tekee hienoa työtä. Meillä on valitettavasti tosi vähän aikaa varattu nyt sitten näiden vesiklustereiden esittelyyn, mutta sen verran, että saatte kuitenkin kasvot ja yhteystiedot ja vähän tietoa, että mitä eri alueilla tehdään, niin jos mahdollisimman nopeasti näiden vesiklustereiden esittely käydään läpi. Eli ensin aloitetaan vaikka Oulusta, eli Pirkko Taskinen, olepa hyvä. Näkyykö mun esitys? Näkyy ja kuulut hyvin. Joo. Onko esitys muodossa? On. Okei. Hyvä, lähdetään liikkeelle. Tosiaankin esittelen tosi lyhyesti Pirkko Taskinen ja Oulu.
Ja tuota, mikä meillä on? Meillä on taustalla Oulun yliopisto, jossa on kaksi vahvaa jalkaa ajatellen vettä. Eli meillä on vahva ICT-tutkimus ja sitten vesialan tutkimus. Ja näitä yhdistelemällä me pyrimme sitten tuomaan niin kuin digitaalisuuden tänne. On se sitten teollisuus tai sitten vesilaitokset, niin miten me pystytään hyödyntämään digitaaliteknologiaa erilaisten ongelmien estämiseksi tai hoitamiseksi, eli tuossa ihan lyhyesti työkaluja ja mitä niillä muun muassa voidaan tehdä. En mene sen enempää, ja nimenomaan me ollaan pyritty siihen, että tuetaan ja autetaan PK-yrityksiä niin siinä tutkimusmielessä, projektimielessä, löytämässä partnereita, löytämässä kumppaneita ja nimenomaan näitä yhteistarjoamia saamisia aikaiseksi. Meille toukokuussa päättyi BV Data, joka on jätevesiverkoston digitalisoinnin niin kuin kasvattamista. Saatiin erittäin perustavaa laatua perustietoa, jonka päälle nyt ollaan sitten rakentamassa eri kokoisia projekteja yritysryppäiden kanssa. Ja siitä menkin suoraan siihen, että mitä yritys hyötyy meistä, miksi kannattaa tehdä yhteistyötä, miten me voimme tukea yritystä. Tuosta lähinkin jo liikkeelle, eli tutkimusta, jolla voidaan validoida markkinoille se ratkaisu, mitä yrityksellä on. Eli muun muassa voidaan tehdä julkaisua, tutkimusta, tutkimusyhteistyötä ja tukea se, että se teknologinen ratkaisu on validi. Toinen on sitten se, että me saadaan skaalautumaan se testaaminen aidossa ympäristössä. Mainitussa VV-datassa meillä oli Oulun veden jätevesiverkko käytössä ja nyt ollaan saatu rahoitus niin, että mulla loppu valot täältä, anteeksi. Jatkossa tullaan saamaan tämmöinen plug and play -testipaikka jätevesiverkostoon, Oulun veden verkostoon, jolloin saa referenssi aidosta ympäristöstä. Ratkaisen markkinoinnin pääsy, miten me nopeudetaan, ollaan aktiivisesti mukana eri tapahtumissa lähinnä Euroopassa. Niin messutapahtumissa kuin esimerkiksi Water Europe, jossa on Horizon Eurooppa-hankkeet mukana, pyritään tuomaan se Suomi sinne Euroopan kartalle. Olemme erittäin näkymättömiä siellä vieläkin, että sen eteen tehdään paljonkin töitä. Ja verkoston laajentaminen, ollaan mukana aktiivisesti Water Smart Territoriksessa, eli nimenomaan PK-yrityksiä pusketaan sinne eurooppalaisen PK-yritysten yhteistyöhön löytämään niitä partnereita, ja nimenomaan tässäkin tulee esille se paikallinen yhteistyö on äärimmäisen hyvä, ja silloin on hyvä olla partneri vaikka sieltä rajan toiseltakin puolelta. Ja pyrimme pääsemään näihin EU-rahoitteisiin, myös kansainvälistymishankkeisiin saamaan. Näissä pääsääntöisesti pääsee vain klustereiden kautta. Ja viimeisenä on sitten palveluja ja koulutuksia. Eli meillä on taustalla yliopisto, jossa pystymme räätälöimään niin kuin tarpeen mukaan koulutuksia, joita ollaan tehty yrityksille ja ollaan saatu positiivista palautetta. On se sitten vesihuollosta, ICT:stä tai näistä molemmista. Ja sitten lopuksi vielä mulla yhteys. Tiedot tuossa. Kiitos Pirkko. Tämä oli tehokasta ja tosiaankin ottakaa talteen yhteystiedot näistä kaikista klustereista ja sitten tarpeidenne mukaan, niin olkaa yhteydessä sopivasti. Seuraavaksi mennään sitten Kuopion vesiklusteriin ja Eero Antikainen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Otetaan täältä jako. No niin, alkaako näkyä tämä esitys? Näkyy, mutta ei ole esitysmoodissa vielä. No nyt. Nyt on, hyvä, kiitos. Hyvä. Eli Eero Antikainen, toimin Kuopion Water Clusterin koordinaattorina ja vastaava tiivistys nyt tästä meidän toiminnasta ja mitä me voidaan tarjota kumppaneille. Eli mennään tästä nopealla kaavalla heti tähän klusterin kokoonpano, että mikä tämä meidän klusteri on. Meillähän tässä klusterissa on taustalla 5 tutkimusorganisaatiota, joilla kaikilla on veteen liittyvää toimintaa ja jotka kaikki sijaitsee täällä Kuopion Savilahden tiedepuistossa. Meillä on käytettävissä reilut 150 asiantuntijaa, useita laboratorioita, useita analyysivalmiuksia ynnä muita, millä voidaan tukea sitten yritysten tuotekehitysprojekteja tai ylipäätään veteen liittyviä haasteiden ratkaisemista. Eli kun klusterina toimitaan, niin silloin pyritään hyvin suoraviivaisesti
löytämään ratkaisuja sitten yritysten haasteisiin ja nopeuttamaan esimerkiksi yritysten tuotekehitysprojektien toteutusta. Meillä on tässä ekosysteemissä tällä hetkellä reilu 65 yritysjäsentä, eli tämä alkaa olla hyvinkin mittava tämmöinen vesialan ekosysteemi. No, miten sitten voidaan tukea erityisesti näissä kansainvälistymispyrkimyksissä sitten yritysten toimintoja, niin yksi keino on se, että meidän tästä verkostosta löytyy hyvinkin paljon KV-asiantuntijoita, jotka työskentelee jo täällä Suomessa. Myös sitten meidän sekä Savonian että yliopiston piirissä on runsaasti KV-opiskelijoita, joita voidaan tarvittaessa linkittää sitten tähän yritysyhteistyöhön. Esimerkiksi tekemään erilaisia markkinaselvityksiä sieltä heidän kotimaistaan tai vastaavan tyyppisiä selvityksiä, jolloin näillä henkilöillä, jotka sitten tekee näitä töitä, niin on jo valmiiksi tietyllä tavalla se kulttuurin tuntemus olemassa ja käytäntöjen tuntemus olemassa. Ja erityisesti näillä KV-asiantuntijoilla myös sitten valmiit kontaktit sinne lähtömaihinsa. Ja näistä on aika ajan saatu hyviä kokemuksia, että jos meillä on vaikka KV-opiskelija tulee Puolasta ja joku yritys haluaa teettää Puolasta jonkun spesifin aiheen markkinakartoituksen, niin näistä on yleensä saatu hyvinkin hyviä tuloksia, sanotaanko kohtuullisella panostuksilla aikaiseksi. Eli tietyllä tavalla tämä niin ihmisten saattaminen yhteen ja näiden KV-henkilöiden hyödyntäminen tässä yhteistyössä on yksi mahdollisuus. Toinen on sitten meidän klusterin verkostojen hyödyntäminen. Eli jos hypätään tähän klusteritasolle, niin mehän ollaan monenlaisissa eurooppalaisissa verkostoissa mukana. Tuossa esimerkki kuvana juurikin tämä Water Smart Territories, josta Pirkkokin äsken mainitsi. Niin jo näitä verkostoja hyödyntämällä, niin sieltä hyvin nopeasti avautuu sitten näkymään useisiinkin maihin ja niiden vesialan toimijoihin ja tutkimusorganisaatioihin, joka taas helpottaa sitten näiden ovien avaamista eteenpäin ja toisaalta sitten näiden ulkomaisten kumppaneiden löytämistä. Ja tässä ovien avaamisessa me tehdään myös yhteistyötä Finnish Water Forumin kanssa, eli heillähän se on oikeastaan siellä niin kuin agendalla hyvinkin korkealla, niin siinä kohtaa mieluummin tukeudutaan sitten Finnish Water Forumin kumppanuuteen. Ja toki näiden verkostojen kautta meillä on mahdollisuus myös hyvinkin monenlaisiin hankevalmisteluihin osallistua ja toisaalta myös osallistaa yrityksiä näihin EU-tasoisiin hankkeisiin esimerkiksi mukaan, jolloin yritykset voi sanotaanko kohtuullisella työmäärällä päästä osana tämmöistä verkostoa sitten näihin KV-hankkeisiin mukaan, jotka muuten saattaa sitten olla työmäärällisesti aika massiivisia, jos niihin tietyllä tavalla yksinään lähtee sitten mukaan. No sitten neljäs tapa, miten me voidaan hyvinkin konkreettisesti tukea yrityksiä, on se, että me tehdään paljon pilotointeja, testausta, tuotedemonstraatioita ynnä muuta. Niin näissä me voidaan tarjota sekä laitekantaa pilottason saakka, että myös sitten henkilöstöä avuksi näiden demohankkeiden läpiviemiseen, olipa se kohde sitten Suomessa tai sitten ulkomailla. Eli tästä nyt voisi esimerkiksi pienille yrityksille olla hyvinkin iso ja konkreettinen apu, että meitä tarvittaessa saa sitten insinööriä mukaan sinne demohankkeiden toteutukseen ja jopa tarvittaessa sitten tätä pilot-kalustoa, jos ne prosessit sopii sitten niihin tarpeisiin, mitä yrityskeisseissä on. Ja aina kun näitä demoprojekteja tehdään tai pilotteja, niin siellä on myös sitten meidän analytiikkapalvelut tukemassa sitten niiden projektien toteutusta. Ja tässä nyt vähän kuvaa siitä, että minkä tyyppistä toimintaa se on. Eli kun kohteisiin lähdetään, niin se aidosti tarkoittaa sitä, että sinne mennään paikan päälle ja viedään ne koelaitteistot ja demoprosessit sinne paikan päälle ja toteutetaan ne koeajot sitten siellä paikallisissa olosuhteissa. Tai sitten esimerkkinä voidaan täältä Kuopion Savilahden alueelta tarjota myös tähän Smart Water-kehittämistyöhön vastaavanlainen tämmöinen plug and play -tyyppinen koeympäristö sitten erilaisten sensoreiden ja Smart Water-järjestelmien testaamiseen toisaalta pilot-ympäristössä ja toisaalta sitten ihan todelliseen vedenjakeluverkostoon ja jätevesiverkostoon kytkeytyen. Eli tämän tyyppistä hyvin niin kuin sanotaanko konkreettista palvelua ja tukea voidaan tarvittaessa sitten tuoda yritysten ulottuville, kun niitä tarpeita tulee. Siinä lyhyesti tämä Kuopion vesiklusteri osuus. Kiitos Eero.
tosi hyvä, kun pysytte vielä aikataulussakin ja tosi mielenkiintoista toki työ, mitä te teette. Eli vesiklusterit on todellakin kyllä suosittelen liittymään niihin, jos sitten vielä niissä ole. Seuraavaksi sitten Mikkelistä Panu Jouhkimo, ole hyvä. No niin, tervehdys vaan Jouhkimon Panu Mikkelin kehitysyhtiö Mikse ja toimin täällä sitten Blue Economy Mikkeli klusterin vetäjänä. Ajaan tästä esityksen, hetki pieni. Oi ikkuna tosta ja sitten täältä esitystila päälle. Hetki pieni. Noin, nyt on. Joo, toimii hyvin. No niin, koitan kanssa mennä napakasti eteenpäin. Eli no niin ollaan myös tällainen paikallinen klusteri. Ja tämä klusteri on rakentunut tämän meidän uuden MPR-puhdistamon ja siihen liittyvän infra- ja toimijoiden ympärille. Teemana meillä täällä on kunnallisen jäteveden käsittelyn kiertotalous. Ja tässä meillä on tämmöistä 4 fokusaluetta, jäteveden puhdistus, uusioveden tuotanto, lietteen hyödyntäminen, valorisaatio, ravinteiden talteenotto ja Smart Water Solutions. Meitä on tunnistettu tämmöiseksi niin kuin innovaatioekosysteemiksi. Meillä on TEMin kanssa sopimus 21-27 tämmöistä innovaatioekosysteemitoiminnasta ja se antaa meille mukavasti tämmöisen niin kuin jatkuvuutta tälle toiminnalle. Meidän tavoitteena siis on hyödyntää tämä meidän infrastruktuuri ja tekoipalvelut, jotta yritykset voi tuottaa uusia innovaatioita, uutta liiketoimintaa, ja suurena tavoitteena siellä sitten on tämä meidän puhdistamokonseptin kaupallistaminen. Tässä hiutalekuvassa vähän on tätä ajatusta tästä meidän kehittämisalustasta tai klusterista, eli me voidaan tarjota tutkimus- ja kehityspalveluita. Meillä on siis täällä yhteistyökumppanina LUT-yliopisto ja Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu, testaus- ja pilotointipalveluita hyödyntäen. Meillä on erilaisia TKI-ympäristöjä, keskeisimpänä ehkä tuonne puhdistamon yhteyteen valmistuva tämmöinen TKI-luola, jossa voidaan sitten aidossa puhdistamon ympäristössä tehdä erilaisia temppuja. Sitten me tarjotaan kumppaneiden kautta koulutus- ja koulutuspalveluita. Sitä voisi mainita ensi syksynä alkavan maisteriohjelman, vesiteknologian maisteriohjelman, jota LUT-yliopisto alkaa tuottamaan. Sitten kun olemme kehitysyhtiö, niin me tarjoamme kaupallistamispalveluita myös tuon verkostojen kautta. Tuossa Eero ja Pirkon esityksessä mainittiin jo tuo Watersmart Territories-verkosto, ollaan siinä myös mukana. Sitten pyrimme tarjoamaan tämmöisiä public-private partnership-kumppanuuksia. Meillä esimerkkinä tästä on tuon meidän puhdistamomme operointi, jossa operoijana on tuo Operon Finland. Tuossa on meidän klusteriyrityksiä. Pieni klusteri, ollaan vielä parisenkymmentä jäsentä, kumppaneja meillä on. Tässä on kuva tästä Water Smart Territories-verkostosta, eli tosiaan tämmöinen 20 alueen verkosto, eurooppalainen verkosto, jossa vesiosaaminen on sitten niin kuin alueen tämmöinen strateginen kehittäminen kärki, ja siellä kartalla näkyy nämä meidän suomalaisetkin kaverit, Pohjois-Savo ja Oulu ja Kainuukin siellä on. Sitten muutama tämmöinen nosto ja highlight, mitä nyt viime aikoina on tapahtunut, niin Operon Group on pääsin mukaan tämmöiseen norjalaiseen jäteveden puhdistamoprojektiin, jossa sitten tätä meidän Mikkelin puhdistamoa voidaan käyttää referenssinä. Eli tämä on yksi tämmöinen juttu, mitä täällä koetaan, millä tavalla yrityksiä koetaan tukea. Ja tulee vielä tämmöisiä mahdollisuuksia PK-yrityksille. Meillä on alkanut tämmöinen Silk in Water-hanke, jossa meillä on mahdollista jakaa sitten, tai avataan haku
jossa voi hakea tämmöisiä niin kuin innovaatiokoulutus- ja kansainvälistymisvouchereita. Ja voidaan jakaa 1 050 000 euroa vouchereina PK-yrityksille. Ja tässähän ehtona on totta kai se, että täytyy olla tämmöisen klusterin jäsen, jotta PK-yritys pääsee sitten hakemaan tätä, näitä palveluseteleitä. Sitten nyt on työn alla tuommoinen Keski-Aasian markkinaselvitys vesisektorille, mihin tuo Arvokin viittasi, niin Finnish Water Forumin kanssa tehdään sellaista, ja meillä on tämmöinen sitten bisnesmissio myös sinne alueelle tulossa lokakuussa. Mut tässä tiiviisti kyselkää, ottakaa yhteyttä, jos tulee jotain mieleen. Kiitos. Kiitos Panu. Ja sitten meillä on vielä neljäs alueellinen vesiklusteri, eli Turku. Ja Turusta Björn Grönholm, ole hyvä. Kiitos ja hyvää aamupäivää Turusta. Tosiaankin meidän vesiklusteri on seudullinen klusteri ja haluamme nostaa tietysti omaa osaamista eri näkökulmista. Hetkinen, onko se nyt? Joo, nyt on hyvä. Niin, meidän omaa osaamista ja kaikki lähtee, tai paljon lähtee tästä meidän vesiyhtiöiden osaamisesta, eli Turun seudun veden, Turun seudun puhdistamon ja Turun vesihuollon sekä Turkuen energian osaamisen. Ja siihen on liitetty vielä meidän ammattikorkeakoulun osaamista, myös yliopiston osaamista ja sitten tietysti meidän kehitysyhtiö Turku Science Parkin rooli tässä. Tiedämme, me ollaan tehty tätä yhteistyötä, klusteroitu itseämme nyt tässä vuodesta 2018 ja tiedämme, että näissä yhtiöissä ja sidosryhmien kanssa niin meillä on maailmanlaajuista huippuosaamista monessa eri kategoriassa. Tätä sanotaan konseptointia vaiheessa ollaan oikeastaan nyt, eli yritän sitten tuoda sitä osaamista. Mut ihan lyhyesti, niin tämä osaaminen liittyy tekopohjaveden tuotantoon, siihen liittyy huippuosaamista ja maanalaisen puhdistamon rakentamiseen. Ja sitten turvallisiin ja vakuihin tuotanto- ja puhdistusprosesseihin, mitä tässä on. Ja tämä on johtanut ihan huippuhyvän ympäristötulokseen ja sitten myös taloudellisiin tulokseen. Ja sitten niin ehkä tämä tortta tässä, tai kiinnostava asia on se, että ollaan onnistuttu yhdistämään energiatuotantoa tähän veden ja jätevesituotantoon liittyen. Ihan lyhyesti Turun seudun vedestä, sehän on seudullinen ratkaisu, joka tuottaa ruokavettä, juomavettä meidän talousalueelle. Ja tämä pieni yhtiö on onnistunut hyvin pienillä henkilöresursseilla luomaan tätä huippuyksikköä, mutta tässä tietysti oman sana on myös sitten seudullinen ratkaisu, eli tässä montaa kuntaa mukana, mutta tavallaan yhteistyöyrityksen kautta, jotka tuovat sitten digitaalisia automatisoituja toimintaa, analytiikkaa ja tämän tyyppisiä asioita. Tuossa on linkki tämän Turun seudun veden toimintaan laajemmin. Ja kuten tässä mainitsin, niin tietysti se, että tämä tekopohjaveden tuotanto ja siihen liittyvä kriittinen kuntainfra on niin kuin turvallisesti järjestetty maan alla, ja se on meille äärimmäisen tärkeää. Ja just turvallisuusaspekti ja siihen liittyvät niin kuin asiat on sitten Turun seudun veden ja niiden sidosryhmien kanssa käyty tarkasti läpi. Turun seudun puhdistamo, meidän jätevesipuhdistamo, on tulos kans 14 kunnan päätöksestä, eli oli aikaisemmin, siis aloitettiin 2008, siirtymisprosessi oli valmis 2012, niin 14 yhtiöstä siirrettyyn yhteen keskitettyyn laitokseen Turun keskustan ja Kallion sisällä oleva laitos. Tämä laitos on myös samantyyppinen kuin Turun seudun veden, eli tavallaan pieni yhtiö, joka tekee laajaa yhteistyötä monen yrityksen kanssa ja toimii jonkinlaisen kokeilualustana
Eli tässä siitä tai vuodesta 2010, kun laitos valmistui, niin aika moni osa on jo uudistunut ja löydetty uusia optimiratkaisuja. Ja kuten mainitsin, niin tulokset on ihan huippuhyviä ja koko ajan viedään tätä prosessia, kehitysprosessia eteenpäin sidosryhmien, yrityksien, yliopistojen, ammattikorkean kanssa. Ja mainitsin, että just ehkä kruununjalokivi on ollut tämä yhdistäminen tai linkkaaminen Turun seudun energia, eli lämpöpumpulaitos, joka on myös samoissa tiloissa. Tällä hetkellä puhdistuma tuottaa energiaa yli 10 kertaa enemmän kuin kuluttaa, mikä on tietysti nyt sitten tässä geopoliittisessa tilanteessa aika hyvä ratkaisu, ja siihen on Maailmanpankki ja Euroopan investointipankki niin poispäin käynyt katsomassa. Mutta tähän meidän seudulliseen vesiosaamiseen, niin ollaan tunnistettu markkinatilannetta jo, ollaan tunnistettu sekä Suomessa että Itämeren alueella, Euroopassa ja globaalisesti, ja meillä on nostettu niitä kilpailutekijöitä, mitä meillä on teknologiapuolella, yhteistyöpuolella, osaajat ja sitten tämä kansainvälinen kokemus. Kansainvälinen vienti vaatii erityisesti tähän kansainvälistä kokemusta ja siihen liittyvää osaamista. Ja siinä ollaan ehkä heikommillaan vielä, mutta nämä muut osat on hyvät. Ja yhteistyön mallista sen verran, että me ollaan benchmarkattu Tanskan vesiosaamista, Tanskan vesiklusteria ja Tanskan vesivientiä erityisen tarkasti. Ja kuten mainittiin, tässä on klusterissa, niin meillä on koulutusta, meillä on kehitysyhteistyö ja voppeja esimerkiksi mahdollisia. Sitten on tätä kaupallista vientiä, suora vientiä yhdessä yritykseen kanssa. Ja pohditaan tarkasti nyt myös sitten, että mitkä ovat nämä niin kuin meidän organisatoriset tai verkostomaiset polut tästä eteenpäin. Meidän yhtiöt vastaa tietysti sitä heidän osaamisesta, laitoksesta ja referenssistä. Ja Turun seudun veden ja Turun seudun puhdistavan toimitusjohtajilta voidaan saada sitä infoa tarkempia ja yhteistyökuvioita heidän kanssaan. Tosiaankin Turku on yliopistokaupunki, niin Åbo Akademi, Turun yliopisto ja ammattikorkeakoulu ovat omalla osaamisellaan tässä mukana. Ja sitten meidän kaupungin eli Turun omistajaohjauksen kautta, niin tämä työ on äärimmäisen tärkeä ja tulee olemaan iso asia vielä lähivuosina. Ajatellaan vaan, mitä Ukrainassa tapahtuu ja siihen liittyvä infrarakentaminen. Viimeisen tapahtunut tässä me ollaan Turun seudun vesi on ollut Unesco-julkaisussa linkki siihen, missä on rankattu maailman parhaimmaksi ja kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttajaksi. Sitten ollaan Turun seudun vesi on ollut Dubain Expossa tänä vuonna. Molemmat yhtiöt ja sidosryhmät oli Kööpenhaminassa International Water Associationin kokouksessa ja nyt marraskuussa mennään Barcelona Smart City Expoon viemään vesiyhtiön osaamista digi- ja data Smart City -teemalla. Tässä lyhykkäisyydessä. Kiitos. Kiitos Björn. Ja niin kuin varmasti kuulitte, niin kaikilla neljällä klusterilla on vähän erilaista osaamista ja erilaisia vähän vahvuuksia ja painotuksia. Eli sekin kannattaa ottaa huomioon, paitsi tämä alueellinen toiminta. No, tässä on nyt, me ollaan jo pari minuuttia yli ajan, josta pyydän anteeksi, puheenjohtaja ei ole hoitanut tehtävänsä kunnolla, mutta mun mielestä tässä on nyt parissa tunnissa tullut kyllä melkoisesti kokemusta ja osaamista esiteltyä, ja viimeisellä puhujalla onkin sitten käytännössä täysin mahdoton tehtävä, eli Jouni Hynynen Keski-Suomen ELY-keskuksesta on lupautunut tekemään loppuyhteenvedon, ja ottaen huomioon, että ollaan niin kuin ihmisten lounaan edessä tässä, eli aikaa on vähän ja tietoa on tullut paljon, niin on onnea tähän tehtävään, mutta kiitos kun olet suostunut tämän tekemään ja tiedän, että sun osaamisella sekin onnistuu. Eli Jouni Hynynen, ole hyvä. Kiitos Jertta. Erinomaisen mainio tilaisuus, erinomaisen paljon uutta tietoa minullekin. Olen Team Finland -koordinaattori, niin kuin Piiakin.
meiltä kysytään usein, että mitäs osaamista voisitte tarjota meidän maahamme. No, nyt olemme paljon viisaampia kyllä tässä kysymyksessä. Minä koitan tiivistää todella tiukkaan. Keskeisimpänä asiana tuntuu, että nousee se, että meidän hyvin innovatiiviset yritykset lähtevät siitä omasta teknologiastaan. Heidän liikeideansa on oikeastaan se, että kuinka saan tämän tuotteen kansainväliselle markkinoille ja siihen tehdä liiketoimintasuunnitelma. Tämä seminaari on kyllä nyt jo osoittanut sen, että jo siihen liikeideavaiheeseen tulisi rakentaa sisään ymmärrys näistä verkostoista. Eikä vain yhdestä verkostosta, vaan näyttää siltä, että on monia erilaisia tapoja verkostoitua. Eri seuduilla on noussut vahvaa osaamista niin itse siihen substanssiin kuin verkostoitumiseen siinä lähellä ja kansainvälisesti. Ja nämä näyttävät olevan osittain päällekkäisiä, mutta paljolti myös erilaisia, joten niitä keinoja verkostoitumiseen on monia. Innovaatio-osaaminen on korkealla tasolla, mutta verkostoitumisosaaminen on heikommalla tasolla. Minä huomaan sen itse pitkän linjan yritysneuvojana ja myöskin erilaisia yrityskehityspalveluja ja kiihdyttämöjä seuranneena, että tämä verkostoitumisosaaminen on vähemmällä huomiolla. Siihen tulemme varmasti panostamaan. Olisiko niin, että kun Suomi on kuitenkin laaja maa tässä osaamismielessä, erilaiset osaamiset ovat eri puolilla, keskinäiset vierailut voisi olla yksi ratkaisu. Kutsu kylään kavereita, kutsu kylään toimijoita, lähde käymään lomamatkalla, helppo piipahtaa toisen luona. Mutta muistakaa myös julkiset toimijat. Itse edustan julkisia palveluja ja huomaan, että myös meillä on paljon annettavaa. Kaikilla julkisilla toimijoilla on paljon annettavaa. Ja se, kuinka Suomen julkinen sektori panostaa aiheeseen ja on verkottunut, tuli tässäkin seminaarissa esille. Se on erittäin vahvaa ja kannatettavaa. Suomen maine maailmalla yhdistettynä suomalaisiin julkisiin toimijoihin, niin eiköhän siinä jo ovet avaudu. Ulkoministeriön palvelut ovat tietysti myös käytettävissä. Summa summarum, verkostoitumisosaaminen jo alkaen sieltä liikeidean ja liiketoimintasuunnitelman rakentamisessa kansainväliseksi yhteistyössä Team Finland-verkoston yhteistyössä julkisten toimijoiden kanssa ja kaikenlaisen hyvinkin epämuodollisen keskinäisen verkostoitumisen lisäksi siinä avaimet kansainväliseen menestykseen. Kiitos, Jertta, ole hyvä. Kiitos, Jouni. Tämä oli loistava yhteenveto tästä tämän aamun keskusteluista. Ja nyt ennen kuin päästän teidät kaikki lounaalle, niin muistutan vielä, että 17.11. järjestetään tämän ohjelman puitteissa seuraava tilaisuus, eli silloin järjestetään tähän hakuun liittyvä infotilaisuus ja siinä samalla sitten tämmöinen digitaalisuuteen liittyvän vesialan yhteistyön kick-off-tilaisuus ja myöskin sitten tämmöinen matchmaking-tapahtuma, niin kuin tämän tapahtuma alussa sanoinkin, eli 17.11. ja toivottavasti silloin nähdään ihan kasvokkain täällä Helsingissä. Ja sitten muistutan vielä, että tämä tilaisuus on tallennettu, eli sitä voi jakaa myös verkostoissa myöhemmin, eli se laitetaan levitykseen, kunhan siihen saadaan tekstitykset ja muut. Ja nämä esitykset jaetaan, jos puhuja vaan on antanut luvan niiden jakamiseen. Mutta kiitos kaikille puhujille erittäin mielenkiintoisista puheenvuoroista. Ja se, mikä tässä nyt näyttää, on, niin että meillä kaikilla on suunta kuitenkin sama ja tahtotila sama. Ja tällä vesialalla on semmoista hyvää pöhinää ja tekemisen meininkiä, ja toivottavasti, että se myöskin jatkuu. Kiitos kaikille osallistujille ja hyvää ruokahalua varsinkin. Kiitos, hei hei. Kiitoksia. Kiitos, hei. Kiitos. Hei hei. Moi moi. Kiitos, moi moi. Kiitos, hei. Kiitoksia, moi.